vaikea nyt sanoa, mitä kaikkea siellä on ollut taustalla silloin alkuperäisesti kieltolain aikoja, että siellä oli just paljon rasismia ja siellä oli paljon erinäköisiä teollisuusaloja, jotka niin kuin halusi päästä pois kilpailijasta ja näin. Se on kuitenkin iskostunut ihmisten mieleen tai jotenkin paha kasse, että siinä on niin kuin tosi tämmöistä niin kuin hyvän ja pahan tiedon puun tyyppistä kristillismoraalia, mitä en ymmärrä ainakaan itse, mutta yritän ymmärtää heitä, jotka näin ajattelevat kuitenkin, että en halua tavallaan niin kuin väheksyä ihmisten pelkoja sen suhteen, vaan niin kuin yrittää niin kuin tuoda sitten niin kuin vähän niin kuin eri näkökulmia siihen. Hei, tervetuloa Cannabis Radion 3. jaksoon. Tällä kertaa mua jännittää vähän enemmän kuin aikaisemmilla jaksoilla, koska tämä aihe. Meillä tällä kertaa keskustellaan kannabiksen lääkekäytöstä, kannabinoidin perusteisen lääketieteen kehittymiseen. Ja koska en nyt väitä olevani mikään varsinainen asiantuntija, niin enkä akateemisesti aiheesta kouluttautu, niin tämän takia on niin kuin vaan ainoastaan kannabisyrittäjä, ja sen takia tämä nyt vähän hermostuttaa tavallista enemmän. Ennen kuin mä esittelen meidän tämänkertaisen vieraan, niin mä haluan myös sellaisen asian sanoa, että kun tässä ollaan nyt aloitettu käsittelemään kannabista ja lääkekannabista niin kuin tästä kukintojen näkökulmasta käsin, niin tälle on ihan syynsä. Ja se syy on hyvin yksinkertainen, koska kannabiksen kukinto on kasvi arvokkain osa. Ja monet EU-maat kieltää edelleen jopa teollisen kannabikseen, eli kannabissativan kukintojen käytön ja myynnin pitää sitä huumausaineena. Ja ilman näiden kukintojen hyötykäytön, niin kuin laillista hyötykäyttöä, että se on nyt harmaalla alueella, niin ilman että se reguloidaan ja sitä saa vapaasti käyttää, niin se vaikeuttaa näiden 10 000 muiden teollisesta hampusta saatavien tuotteiden, kuten hamppuvaatteiden, talojen, biomuovien ja biokomposiittien valmistamisen tuotantohintaan. Eli samalta hehtaarilta esimerkiksi hampunsiemen tuotannosta saa noin 2 500–3 000 euroa niin kuin tukkumyynnissä, niin se olisi 200-kertainen se tuotto vähintään, kun sen kukinnonkin sieltä saisi hyödyntää. Että sen takia tässä on ihan tarkoituksella aloitettu tälleen kannabiksen kovasta päästä niin sanotusti. Mutta hei, tämänkertaiseen aiheeseen ja vieraaseen. Meillä on vieraana Aleksi Hupli, lääkekannabiskirjan hiljattain julkaissut. Ja no ehkä mä en sua sen enempää esittele, saat esitellä ihan itses. Moi Aleksi, tervetuloa. Moi ja kiitos kun pääsin mukaan. Tuossa oli aikaisemmat vieraatkin tuttuja naamoja, että olet hyvin valikoinut vieraasta ainakin tähän mennessä. Että hyviä tyyppejä. Tatu ja Risto molemmat. Ja ehkä voisin tässä selventää, että itsekään en ole sinänsä niin kuin lääketutkija tai tämmöisen alan ammattilainen, että on taustaltani sosiologi kautta lääketieteen antropologi, mutta tosiaan kirjan on kuitenkin aiheesta kirjoittanut yhdessä psykiatrian erikoislääkäri Maria Vihervaaran kanssa. Että oli oikeastaan oma uran ensimmäinen tämmöinen, sanotaan tietokirja, että on julkaissut jonkin verran muutaman graduun ja nyt on väitöskirjakin viimeistelyä vaille valmis. Itse asiassa eilen sain just toisen arvion siitä, että ne on ollut tämmöisiä akateemisia julkaisuja, että oli ensimmäinen tämmöinen vähän ehkä isommalle massalle tarkoitettu tietokirja. Ja se oli ihan sinänsä antoisa kokemus, vaikka kyllä tuossa joutui pari vuotta sen kanssa sitten painimaan. Mennään kohta enemmän tuohon kirjaan ja aiheeseen, mutta sä oot myös niin kuin päihdetutkija, tai muistelen, että sanoit, että päihteiden hyötytutkija, niin kerro myös tästä muista tutkimuksista ja hommista, mitä olet tehnyt. Joo, siis oikeastaan tässä on reilu 10 vuotta päihteet ja niiden tutkiminen kiinnostanut, että oli Helsingin yliopistossa tekemässä sosiologian opintoja, ja siellä niin kandi kuin graduaihe liittyy päihdeäitien pakkohoitoon, mikä on oli silloin enemmän tapetilla myös julkisessa keskustelussa. Ja sitten 2012 muutin tuonne
Amsterdamiin tekemään semmoista lääketieteellisen antropologian ja sosiologian maisteritutkintoa, ja alkuperäinen ajatus oli, että katsoisin samaa ilmiötä, mutta sitten niin kuin Hollannissa, mikä on tunnetusti hieman liberaalimpi päihdepolitiikaltaan. Mutta sitten siinä oikeastaan ensimmäisten luentojen aikana tuli tämmöinen enhancement-termi eteen, mikä niin kuin voisi ehkä jossain määrin sitten niin kuin suomentaa tämmöisessä niin kuin hyötykäytöksi tai tehostavaksi käytöksi. Mikä siinä vaiheessa niin kuin ei ollut edes itsellä käynyt mielessä, tai saatika sitten niin kuin lukenut tutkimuksia ajasta, mutta kyllä sitä siinäkin vaiheessa jonkin verran oli, nyt nykyään jo vähän enemmän. Mutta niin kuin ajatus on se periaatteessa, että vähän niin kuin kaikilla aineilla on lääkeaineita tai muita aineita on mahdollisia haittoja, mutta myös niin kuin hyötyjä. Ja niitä hyötyjä nyt on vähän katsottu vähemmän kuitenkin tässä viimeisten vuosikymmenien aikana, niin innostuin sitten siitä aiheesta ja tein siitä gradun siellä, haastattelin opiskelijoita ja tein pienen kyselyn siihen. Ja sitten jatkoin aiheen parissa Tampereen yliopistolla väitöskirjatutkinnon tuosta 2014 eteenpäin. Se on nyt melkein sitten niin kuin viittavaille valmis, että siihen väitöskirjaan kuuluu 5 tämmöistä osajulkaisua. Pari oli tähän niin kuin gradu-aineiston pohjalta ja sitten yhdistettiin muutaman muun opiskelijan kanssa samanlaista haastatteluaineistoa. Yksi on tämmöinen psykedeelin mikroannosteluun liittyvä tutkimus, missä katsottiin YouTube-videoita ja niissä olevaa tietoa asiasta. Yksi oli tämmöinen Suomen ja Hollannin välinen vertailu nimenomaan stimulanttien käytöstä tähän aiheeseen. Sitten yksi oli tämmöinen lääketieteen tai lääkekannabispotilaan tapaustutkimus, mikä siis ainakin tiettävästi oli niin kuin ensimmäinen julkaisu suomalaisesta potilaasta kansainvälisessä tiedejulkaisussa. Että se tavallaan on sitten myös osa. Ne on hyvin erilaisia tavalla osajulkaisuja tässä niin kuin väitöskirjassa. Joutui sitten vähän niin kuin miettimään, miten nämä kaikki sitten saa laitettu yksiin kansiin, mutta kyllä se nyt on onnistunut. Aivan. Liittyykö nämä sitten myös tähän, muistan tuosta kirjasta lukeneeni sieltä lopusta sun tarinan, niin tähän ADHD-tutkimiseen, näihin älylääkkeisiin, smart drugs? Joo, että tavallaan nämä ADHD-lääkkeet on niinku ehkä yleisimmin tutkittu tämän aiheen tiimoilta. Sitä on paljon katsottu nimenomaan opiskelijoiden parissa, että se ADHD-lääkkeiden käyttö oli siinä niinku, tuli niinku eka. Ja sitten olin 2015 semmoisessa konferenssissa, missä tuli pari tutkimusta siinä vuonna ulos, jossa oli tämmöinen kansainvälinen kannabiskasvattajatutkimus, jossa todettiin, että ADHD oli yksi yleisimpiä syitä kasvattaa, varsinkin Pohjoismaissa se oli jotenkin niin kuin muihin maihin verrattuna niin kuin korkeammalla tasolla, plus sitten semmoinen norjalainen haastattelututkimus, missä myös sitten useimmat haastattelijat sanoivat, että ADHD oli sitten tavallaan se syy, minkä takia he käyttää kannabista. Ja itselläkin jo siinä gradussa Amsterdamissa oli yksi tämmöinen laadullinen vastaus, jossa totesi, että nämä ADHD-lääkkeet ei toimi, kun taas kannabis antaa sitten parempaa keskittymiskykyä, mutta silloin minä en oikein kiinnittänyt siihen niin paljon huomiota. Mutta sitten aloin vähän katsomaan asiaa ja sitten otin Suomen lääkekannabiskäyttäjien yhdistykseenkin yhteyttä ja kysyin, että onko heillä tietoa Suomessa olevista potilaista, ja sieltä sitten sain tietää eräästä ja sitten häntä haastattelin ja kävin läpi aika perusteellisesti hänen suostumuksellaan totta kai ja yhdessä niin kuin hänen sitten niin kuin lääkehistoriaansa ja tämmöistä. Ja täällä oli 5 vuotta oli niin Pedrogan kuin Pediol sitten ihan reseptillä käytössä. Ja saisi niistä ihan hyvän vasten niin siihen ADHD:seen kuin sitten vähän niin kuin oli niin sanottuja sekundäärisiä oireita, polvikipuja ja tämmöistä, niin siihenkin sai sitten helpotusta. Se tarina itse asiassa on tässä kirjassa Potilas X nimellä suomennettuna. Ja löytyy kyllä sitten ihan tuolta niin sanottu Open Access-julkaisuna myös sitten, jos lähtee googlettamaan. Monella saattaa olla vähän erilainen kokemus ja käsitys kannabiksen vaikutuksista, tai sitten itsekin kirjassakin, että sullakin on vähän päinvastainen kokemus. Joo, siis itsellään nyt siis sinänsä miettii niin jotain kirjan lukemista, niin ei se nyt sinänsä ole siihen auttaa. Mutta tässä niin kuin ehkä just se, että niin kuin meitä on niin erilaisia, että joillekin se sitten niin kuin saattaa sitten niin kuin nimenomaan auttaa, että itsellä ei ole sairaustilaa tai tämmöistä niin kuin tilaa itsellä sitten, niin kuin, mitä pitäisi hoitaa.
Ja se varmaan myös riippuu sitten niin, niin lajikkeista ja tämmöisistä, niin kuin, mikä se kannabinoidin koostumus ja tavallaan miten sitä sitten käyttää. Että potilaallekin siis sillä oli Ritalin eli metylifenidaatti monta vuotta käytössä ja siitä sai ihan hyvää hyötyä, mutta siinä sitten alkoi erinäköiset vatsavaivat ja tuommoiset sitten niin kuin vaivaamaan sen verran, että sitä ei niin kuin pystynyt enää käyttämään. Sitten hänelle määrättiin kaikenlaista, mutta sitten sai selville, että Euroopassa oli tämmöinen pieni kliininen tutkimus aiheesta ja hänkin sai sen alkuperäisen reseptin Saksasta, että sitten sai kyllä sitten suomalaisen neurologin vahvistuksen asialle. Et jos niin kuin miettii, miten paljon näitä simulanttilääkkeitäkin Suomessa on käytetty ihan niin kuin lapsilla ja nuorilla, niin se on aika moninkertaistunut tässä viimeisen vuosikymmenen aikana, ja siis niistä voi olla joillekin tehoa, mutta nimenomaan semmoisessa pitkäaikaisessa käytössä saattaa aiheuttaa kaikennäköistä sivuvaikutusta. Mutta kyllä mä ymmärrän, että kannabiksen käyttö nuorilla ja lapsilla kuitenkin herättää edelleen varmaan semmoisen reaktion, että ei sitä varmaan edes harkita tässä mielessä, että ei noin käypähoitosuositukset ainakaan mainitse asiasta. Siellä ehkä mainitaan, että ADHD-ihmisillä on kannabiksen käyttöä, mutta sen näen semmoisena ehkä sitten niin kuin päihdekäyttönä. Herra, tulee niin kuin paljon ajatuksia, mennään niihin syvemmin, mutta käy lyhyesti tosiaan jo, että endokannabinoidin järjestelmäkin on meillä tosi yksilöllinen ja sen takia vaikutukset on erilaisia. Sitten myös nämä kannabinoidit ja muut, mitä kannabis sisältää, yli 400 yhdistettä tai yli 500 yhdistettä, niin on niin kuin, niin kasveissa on erilaisia niin kuin pitoisuuksia näitä, erilaisia profiileja. Mennään siihenkin kohta syvemmin. Mutta eikö toi niin kuin sit, mä oon sanonut sen käsityksen, että ADHD-lääkkeet on jotain amfetamiinipohjaisia siis. Onko ne jotain johdannaisia tai jotain sellaisia siitä? Ne on siis metylifenidaatti, se on ehkä molekyyliltään lähempänä jopa kokainia kuin amfetamiinia, mutta sitten on ihan tämmöisiä dextroamfetamiinilääkkeitä, mitä myös käytetään ja on käytetty niin kuin yli puoli vuosisataa tämän kyseisen, näistä, en halua sanoa sitä taudiksi, koska siis jotkut, joilla on ADHD, ei näistä välttämättä sairautena, että se on vaan tämmöinen niin kuin osa omaa luonnepiirrettä ja näin, mutta siis sitä on käytetty, ne on keskushermostomme stimulantteja siinä mielessä, niin kuin mitä amfetamiinikin periaatteessa on. Tosin se tietysti on laatukamaa siinä mielessä, kun se tulee apteekista. Aivan. No, toi myös ehkä sit selittää sen, että jos heillä niin kuin on sit se kokemus, että, tai he saa niin kuin näistä semmoista keskittyneisyyttä, kun taas mun käsitys amfetamiinista tommosista on taas semmoinen, että tulee niin kuin, no varmaan sit keskittynyt tulee, mutta aika käsittääkseni vauhdikas olo ainakin. Niin, ja sitten tavallaan niin itse on keskittynyt näiden samojen aineiden käyttöön niin sanotulla normaaleilla ihmisillä, joilla se, kyllä se, niin ne heilläkin sitä keskittymiskykyä sitten voi tehostaa omalta osaltaan. Ja vaikka noissa haastattelussa ei nyt sinänsä lähdetty tarkemmin katsomaan, että niin kuin, onko se nyt oikeasti auttanut vaikka johonkin niin opiskelumenestykseen tai tuommoiseen, että se on ollut vähän niin eri kysymys, mutta että, niin kuin, että aika monet kuitenkin raportoivat, että joo, siitä on hyötyä, jotkut sanoivat, että ei ole hyötyä, oli sitten diagnoosi tai ei. Että nämä on myös niin kuin yksilöllisiä, että vähän niin kuin minkä tahansa aineen kohdalla, niin tavallaan nämä on yksilöllisiä kokemukset sitten niin kuin niiden perusteella. Aivan. Mennään ihan just kannabikseen ja kannabinoideihin, mutta ja kehystetään vähän, mihin se liittyy. Mä haluan vielä tuosta sun päihdetutkimuksessa, muistan, kun tuossa valmistauduttiin tähän tai juteltiin etukäteen, niin sä sanoit hyvin, että eihän kukaan haittojen takia päihteitä käytä, että sen takia olet just hyötytutkija. Niin, ja sit sä oot myös vähän tälle vielä toinenkin asia, että sä oot käynyt seminaareissa puhu, niin pystytkö sä vielä vähän summaa tätä sun päihdetutkimustyötä tai mitä seminaareissa oot puhunut? Sanotaan, että minä olen ehkä ollut tämmöinen päihdetutkimuksen sekatyöläinen. Minä olen tätä väitöskirjaa tässä nyt tehnyt vuodesta 2014, mutta sitten on myös ollut esimerkiksi viime EU-huumausainestrategiaa arvioimassa. Ja nyt sitten olin myös tämmöisen kannabishankkeen arviointitutkijana
on ollut Global Drug Surveyn niin sanottu maakoordinaattori, että on ollut siinä sitten koordinoimassa sitä, että se saa joka vuosi sitten suomennettua ja jaettua sitten, että se on aika hyvin kerännyt vastaajia, että on monipuolisesti kiinnostunut näistä aineista, että on ollut myös psykedelitutkimusyhdistystä perustamassa ja näin. Ja myös sitten kannabislääketieteen konferensseissa on jonkin verran käynyt ihan osallisena ja sitten myös esittelemässä omia tällainen yhtä tapaustutkimusta, minkä sain ulos osaksi väitöskirjaa. Se on kasvava ala ja siellä niin kuin tapahtuu tosi paljon tutkimusta, ehkä nyt enemmän kuitenkin sit niin sanottua pre-kliinistä tutkimusta, että joko soluviljelmissä tai sitten eläinkokeilla tehtyä, että tämmöiset niin kuin kunnon ihmisille tehtävät kliiniset kokeet on vielä ehkä edelleenkin semmoisia, että niihin on ehkä vaikea sitten niin kuin saada rahoitusta. Että kyllä niitäkin enemmissä määrin on maailmalla, eli esimerkiksi Israel ja tuommoiset maat on kuitenkin ollut aika pioneereja sen suhteen. Monissa maissa on ehkä ollut vähän semmoista, että jos on tehty tutkimus jossain toisessa maassa, niin sitä jotenkin sitten niin kuin, ei jotenkin oteta huomioon, mikä on tietysti vähän harmi sinänsä. Aivan. Niin se taitaa olla, paitsi kannabiksen kohdalla, niin muidenkin päihteet, että se on enemmän sitä haittatutkimusta ollut, että hyvin vähän niiden hyötyjä on tutkittu. Joo, että sillä varmaan vähän yritetty oikeuttaa tätä nykyistä huumesotaa. Että ja kyllähän, niin kuin, että jos lähdetään etsimään haittoja, niin kyllä niitä löytyy, mutta sitten niin kuin, jos lähdetään sitten taas hyötyjä katsomaan, niin niitäkin saattaa sieltä löytyä ihan samassa määrin niin kuin vähän jokaisen lääkeaineen kohdalla, että se olisi sitä haittoja ja hyötyjen tiettyä tasapainottelua. Et lääkekannabis siinä mielessä on tietysti merkittävä, että jos se saa niin kuin samanlaisen hyödyn kuin nykyisin käytetyt lääkeaineet, mutta sen haittaprofiili on kuitenkin huomattavasti pienempi osalta, että niin joku yliannostuskuolema on lähes mahdoton saada sillä aikaan. Et siinä mielessä, että jos se teho olisi niin kuin yhtä hyvä kuin muut, niin sitten tavallaan se haittaprofiili on kuitenkin sen verran siedettävämpi kuin monessa muussa, että senkin takia sitä voisi niin kuin yrittää ehkä sen niin kuin ensisijaisena lääkehoitona ja sitten ottaa nämä kovemmat aineet sitten niin kuin käyttöön, mutta tämä on ehkä hitaasti kääntyvä laiva vielä. Niin, menee nurinkurisesti, mikä tuossa Tatunkin kanssa keskustellessa tuli just ilmi, että ensin ne vahvemmat niin kuin, ja monin verroin tai pidemmän niin kuin haittavaikutuslistan omaavat lääkkeet määrätään eka, jos sitä lääkekannabiksesta edes voi ylipäätään puhua. Että nämä kaikki pitää eka kokeilla, nämä opioidit ja jopa mielialalääkkeet, niin kuin esimerkiksi vaikka särkypotilailla ja muilla. Mun mielestä olisi tärkeää meidän niin kuin kirjasta ja kaikesta lääkekannabiksesta ja mihin se vaikuttaa, niin kuin tosi tärkeä puhua. Mutta mun mielestä voitaisiin eka vähän kehystää, että mihin se lääkinnällisyys perustuu, että mitä se kannabis itsessään on. Että kannabis on kuitenkin niin kuin kasvi, joka on ollut, siis sehän on ollut erittäin, niin kuin historia on pitkä, lääkekäytön historia on tosi pitkä, mutta silloin ei edes tiedetty niitä, ei tiedetty kannabinoideista silloin, kun sitä on käytetty, että ei tiedetty niitä vaikuttavia yhdisteitä sieltä. Joo, siis yksi projekti, missä olin kanssa Amsterdamiin, tuli muutama vuosi sitten uusi kannabismuseo, niin olin siinä vähän niin kuin taustatutkijana, niin siihen pääsi vähän katsomaan just tätä, niin kuin, tätä aika pitkää historiaa. Ja tosiaan, eihän niin kuin periaatteessa jotain 9 THC takaan tiedetty ennen kuin vasta, kun Rafael Meshulam kollegoineen sen julkaisi vuonna 1964, tai se oli vielä 20. huhtikuuta, eli äskettäin juhlittiin tavallaan senkin merkkipäivää. Et tosiaan he eristi silloin, hän kävi Israelin poliisilta hakemasta vissiin 5 kiloa hasista ja siitä sitten sai eristettyä THC, mikä sitten huomasi, että se on tavallaan tämä päävaikuttava aine. No sen jälkeen niin kun näitä on kuitenkin löydetty pelkästään niin kun kannabinoideilla vissiin lähes tulko 120 plus sitten nämä kaikki muut molekyylit. Et se on tosiaan aika monimutkainen molekyylikimppu. Siinä mielessä, että niin kuin jossain määrin voisi karrikoidusti sanoa, että kaikki mitä me
tiedetään kannabiksesta, jos on niin kuin tutkimus, että kannabis tekee tätä tai tätä, niin jos ei siellä ole niin kuin oikeasti selvitetty, että mitä se kannabis, mitä nyt on siinä tutkimuksessa käytetty, jos ei siitä ole tehty mitenkään kemiallista analyysiä, niin se on vähän turha tutkimus siinä mielessä, koska niitä on kuitenkin niin paljon erilaisia sitten niin kuin erilaisella molekyyliprofiililta, että en halusi kuitenkaan niin kuin heittää sivuun ihan kaikkia viime vuosikymmenien tutkimusta, mutta jos tosiaan siellä ei niin kuin ole mitenkään tehty jonkinnäköistä kemia-analyysiä siitä tuotteesta, vaan puhutaan vaan kannabiksesta tai marihuanasta, niin kuin jenkeissä edelleen vähän väärin käytetään tuota termiä, niin siis se on, siitä on vaikea tehdä semmoista niin kuin tosi luotettavaa johtopäätöstä, niin kuin, mitä se oikeasti on ollut ja mitä se sitten niin kuin tekee. Plus sitten, niin kuin, että ei niitä varmaan niitä ihmisiä, jotka siinä tutkimuksessakaan, niin niitäkään on mitenkään erityisen tarkkaan sitten katsottu, että millainen heidän endokannabinoidisysteemi tasapaino siinä vaiheessa sitten on ollut, että siellä varmaan ihmiset reagoi hyvin eri tavalla vähän riippuen siitä omasta kehon tasapainosta kanssa. Niinpä. Ja mitä mä tuossa tutkailin just näitä kannabinoidien löytymistä, niin CBN eli kannabinoli löydettiin ensimmäisenä 1940. Ja sitten taas kuitenkin tämä hampun verotuslaki Jenkeissä, mistä tämä kieltolaki ja hampukielto tai kannabiksen kieltolakikin on lähtenyt käyntiin, niin oli 1937, että niinku, ja se lääkinnällinen käyttöhän rupesi siinä 1930-luvulla hiipumaan. Joo, et se on ehkä just osoitus, että tavallaan nämä päätökset on tehty aika poliittisesti tai muut perusteet, että ei se ole tavallaan perustunut minkäännäköiseen tämmöiseen tieteelliseen faktapohjaan. Että minun mielestä niin kuin Richard Nixonkin, kun Jenkissä tuli tämä huumesota vähän niin kuin ylty siinä, niin hänellä oma joku tämmöinen palkkaama komissio ei suositellut minkään päihdeaineen kriminalisointia, mutta sekin vähän niin kuin sivuutettiin. Että tämä on ollut tämmöistä poliittista vääntöä, missä varmaan kaiken näköistä taustalla. Se on tietysti vähän avautumassa, mutta siitäkin 10 vuotta seurannut, niin joo, edistystä tapahtuu osaltaan. Esimerkiksi miettii, niin kuin, että ei 10 vuotta sitten ollut mikään maa vielä esimerkiksi laillistanut kannabista. Nyt siellä on kuitenkin jo Uruguay, Kanada, osavaltioita. Jenkissä kuitenkin melkein joka viikko kuulee, että nyt on taas joku osavaltio niin kuin lähtenyt niin sanotusti laillistamaan. EU:ssa on tietysti tilanne on vähän vielä, että Luxemburgilla on jonkinnäköisiä suunnitelmia asian suhteen, ja Hollannissakin on pientä semmoista kokeilua, että siellä on ollut tämä coffee shop-systeemi jo vuodesta tai 1970-luvulta lähtien, mutta sekin on ollut vähän tämmöisessä harmaan lain piirissä, että mistä se tuote sinne tulee, niin sielläkin nyt alkaa semmoinen 10 kunnan kokeilu, että siellä sitten olisi ihan laillinen tuottaja sitten näille kunnille, ja sitten katsotaan, että miten tämä sitten vaikuttaa tähän niin sanottuun harmaisiin tai pimeisiin markkinoihin. Mutta ja tietysti Suomessa tietysti on myös asia tullut tapetille tämän kansalaisaloitteen kautta, että on nyt päästy ihan tuonne eduskuntaan asti asiaa kuitenkin sellainen, sellaiselle keskustelutasolle, mistä sitä pitäisi käydä. Se, että millaista se keskustelutaso on ollut, niin se on ehkä sitten eri juttu. Tosiaan tähän vuoteen mennessä, viime vuotinen tutkimus oli 2020, niin kannabinoideja on nyt 11 eri tyyppiä, niin kuin on tunnistettu, niitä on yhteensä 20 kannabinoidia. Niin, ja siis nämä on niin kuin, tavallaan, mitkä nyt on tiedossa, että löytyykö sieltä sitten vielä lisää, ja sitten, niin kuin, mikä niiden vaikutus erikseen, plus sitten niin kuin yhdessä, että puhutaan tämmöistä entourage-efektistä, mikä nyt on mielenkiintoinen konsepti siinä mielessä, että yhden molekyylin teho saattaa olla pienempi kuin sitten muutaman yhdessä ja miten ne sitten niin kuin vaikuttaa toisiinsa. Tämä on tietysti on vielä ehkä sellainen alueellaan tämä ala, että sitten kanssa niin kuin miettii, että okei, miksi nämä sitten niin kuin muuttuu, kun ne tulee ihmiskehoon ja mitä se ihmiskeho tekee niille ja kaikkea tuommoista, että niin kuin jotain metaboliittejakin tunnetaan THC:ltä varmaan joku 10 tai ehkä reilu enemmän, mutta sitten niin kuin se jättää vielä aika monta muuta sitten vielä, mistä ei välttämättä tiedetä mitään, ja niistä saattaa olla osa aktiivisia ja osa ei ole aktiivisia. Siis tämä on siis, ymmärrän kanssa, että miten vaikea tätä niin kuin lähestyä tavallaan tätä aihetta, kun siinä niin kuin joutuu sitten niin kuin
aika jännän äärelle ja siis monimutkaisten systeemien pari, mutta se ei tietenkään niin kuin vähennä sen niin kuin merkittävyyttä, että se on vaikea ja monimutkainen. Ja tämä kirjakin tavallaan, että se on, yritettiin kirjoittaa sellainen helppolukuinen kuitenkin, mutta se oli semmoinen, että siellä on aika vaikeita juttuja, mitä yritettiin kuitenkin tiivistää sellaiseksi, että ihan niin kuin, no, ettei se vaadi mitään niin kuin vaikka jotain akateemista loppututkintoa, että tätä pystyy lukemaan. Että siellä on viitteet sitten lopussa, että jos haluaa syventyä tarkemmin, niin sinne voi sitten lähteä kahlaamaan. Kyllä, ja nämä kannabiksen, mullakin tässä hamppumehua, herkullista vihreätä mehua, niin ilman sitä kannabissativan lääkekäyttöä ei oltaisi välttämättä edes löydetty kannabinoideja. Tai nykyään nämä kasvista saatavat, ne on niin kuin fytokannabinoideja, mutta kannabiksen lääkekäyttö on ollut välttämätöntä, että nämä kannabinoidit on ylipäätään löydetty. Ja niissähän on kolme tunnusomaista luokkaa, eli on endogeenisia, eli sisäisiä kannabinoideja, sitten on synteettisiä kannabinoideja ja sitten nämä fytokannabinoidit, eli kasveista löytyvät kannabinoidit. Ja nämä kaikki pystyy moduloimaan meidän endokannabinoidijärjestelmää ja kannabinoidireseptoreita. Eikö totta? Joo, että siis se on kattava systeemi, jos itse olen nähnyt siis tämmöisiä niin kuin lääketieteen oppikirjoja, että pikkuvelikin kun luki lääkikseen, niin se oli aikamoinen opus niin kuin ihmisen fysiologia, ja sieltä kuitenkin puuttu tämä systeemi. Se on isolla tavalla merkittävä, koska se ihan niin kuin tosi perustoimintoja kuitenkin säätelee meidät niin kuin lämmön säätelystä ruokahaluun ja muistiin ja niin kuin ajatteluun. Ja siis se on niin kattava, että siellä on kirjassakin kuva semmoisesta, niin kuin miten endokannabinoidin reseptorit, joita on siis kahdenlaisia, kannabinoidin 1 ja kannabinoidin 2 reseptoreita. Ainakin on puhuttu myös semmoista GPR55-reseptorista, mikä on ehkä tämmöinen mahdollinen kolmas reseptori. Niin siellä on kuvat, miten niitä jakautuu ihmisen niin kuin kehossa eri elimistössä, niin se on kaiken kattava. Ja sitten just, että se, onko se sitten niin kuin eri sairauksissa ilmenee jotain epätasapainoa, mistä tämä endokannabinoidin systeemi pyrkii sitten niin kuin huolehtimaan. Et Ethan Russo, joka on tämmöinen neurologi ja kannabinoiditutkija, on puhunut tämmöistä niin kuin kliinisestä endokannabinoidin vajaa toiminnasta, mikä on sitten niin kuin liitetty moneen eri sairauteen. Että se niin kuin ihan normaalillekin ihmiselle tai terveelle ihmiselle on niin kuin koko ajan käynnissä oleva prosessi. Ja sitten, että jos siellä joku menee sitten epätasapainoon, se sitten niin kuin jotain liikaa tai jotain liian vähän, niin sitten niin kuin se ilmenee eri sairautena. Ja sitten se, että pystytäänkö sitten niin kuin korjaamaan sitten nimenomaan tämmöisillä niin kuin ulkopuolisilla tai eksogeenisillä kannabinoidilla, mitä kannabiskasvi sisältää, niin se on sinänsä merkittävä. Ja sitten niin kuin nämä synteettiset kannabinoidit tai synteettiset kannabinoidireseptoriagonistit, joita nyt ehkä tavallaan pimeillä markkinoilla on jonkin verran liikkeellä, niin niillä taas ei niin kuin tavallaan kasvin kanssa ole juuri mitään tekemistä. Että siellä yleensä ne tosiaan vaikuttaa sitten näihin reseptoreihin kyllä, mutta että ne on sitten, voi olla hyvin merkittävän haitallisempia tai haitallisia sitten niin kuin verrattuna ihan tämmöiseen peruskasviin ja siinä sisältäviin molekyyleihin. Että sitten niin näitä endokannabinoideja, siis siellä on ainakin tämä anandamiili ja 2-AG, mikä on siis 2-arachnoglyceroli, jos muistan oikein. Niin siis nämäkin on ne tunnetuimmat, että vähän niin kuin on THC ja CBD, ne tunnetaan, mutta sitten niin noita endokannabinoidekin on niin kuin missiin kymmenkunta nyt tunnettu. Ja niitäkin ilmeisesti voisi mahdollisesti tavallaan käyttää, että jos niitä syntetisoidaan ihan vaan anandamiidi ja sitten sitä annetaan jollekin, jolla saattaisi sitä liian vähän, niin sekin saattaisi olla terapeuttisesti ihan merkittävä. Et tuolla on kehitteillä varmaan ihan kaikenlaisia tuommoisia niin yhden molekyylin tai kannabinoidin molekyylin lääkkeitä,
joita varmasti tulee sitten jossain vaiheessa myös sitten niin kuin markkinoille, että koko kasvia on vaikea patentoida, mutta sitten tämmöisiä yksittäisiä molekyylejä saattaa alkaa ilmestyä sitten myös lääkemarkkinoille, mitkä sitten ehkä voi olla, että lääkärit on jotenkin hyväksyy ne sitten paremmin kuin sitten tuommoisen kukan, mikä voi olla siis se on, jos on tottunut tai ei ole tottunut johonkin kasvilääketieteeseen, niin se on varmaan aika vieras kuitenkin lähtee määräämään kellekään, kun ei oikein osaa se sanoa, niin kuin, että mitä tätä käytetään, että tuossa on tuommoinen kukkanuppu, että järsisi sitä vai mitä sille pitäisi tehdä ja miten paljon sitä pitäisi käyttää ja näin päin pois, että sitä voi kuitenkin monella tapaa sitten niin kuin saada sinne oman kehon sisälle vaikuttamaan. Et koulutuksen puute varmaan on tässä niin kuin yksi iso semmoinen niin kuin pullonkaula kuitenkin, että vaikka endokannabinoiden systeemi varmaan mainitaan tuolla enenevissä määrin niin kuin lääketieteen luennolla, mutta se on ehkä edelleen vähän semmoinen niin kuin sivulausetyyppinen, mutta tästäkään nyt ei, kun pikkuvelikin valmistui muutama vuosi sitten, niin en osaa sanoa, mikä on nykytilanne tämän asian suhteen. Ainakin silloin, kun hän vielä opiskeli, niin ei sitä siellä hirveästi käyty läpi. Niin, se ei ehkä, se, niin kuin, no se kannabiksen toki lääkekäyttökin hiipui siinä vaiheessa sitten 1800-luvulla, kun morfiini ja aspiriini alussa ja ihonalainen neula keksittiin ja muitakin synteettisiä lääkkeitä ja lääketeollisuus alkoi sitten suosia näitä yksittäisiä vaikuttavia tai synteettisiä aineita. Ja alettiin ihannoimaan tällaista milligrammaa tarkkaa annostelua, mikä ei kasvitinktuureilla ollut mahdollista, jolloin sitten nämä luonnonmukaiset yrtit rupesi jäämään pimentoon. Ja sitten siihen vielä lisättiin se, että sitten 1930, kun tämä huumeiden kieltolait alkoi tulee, niin ei ollut sitten riittävästi lääkealan ammattilaisia tai lääkäreitä, jotka olisivat sitten puolustanut lääkekannabiksen käyttöä, kun ei sitä oltu niin paljon myöskään enää siinä vaiheessa sitten määrätty, niin ne rupesivat yrtit jäämään pimentoon ja synteettiset ja yksittäiset eristetyt yhdisteet, sitten niiden käyttö vaan alkoi kasvaa. Ja sitten taas niin kuin just tuohon, niin kuin kuinka se, että kun ei tiedetä vielä niin paljon kannabiksesta ja näistä, kun se on niin monitahoinen, että paitsi että siinä kannabinoideja on erilaisia ja endokannabinoidin järjestelmiä on erilaisia, ja niin se tekee siitä vielä vaikeampaa. Ja nämä fytokannabinoidithan, nämäkin on niin kuin luonnollisia terpenoideja tai fenoliyhdisteitä, jotka on niin kuin peräisin kannabis sativa kasvista, ja sitten kannabiksessa on vielä näitä, niin kuin, niitä on, pitäähän luntaa tuosta kirjasta, niin kuin ei-kannabinoidiyhdisteitä on 441 tunnistettu, eli yhteensä 545 yhdistettä, mitä kannabiksesta on niin kuin tunnistettu ja nimetty, ja nämä profiilit sitten vaihtelee eri lajikkeissa, niin onhan se tosi niin kuin monitahoinen niin kuin asia, ja sitten siihen vielä, kun vasta on alettu eka löytää kannabinoideja, niin kun vasta 90-luvulla vasta löydettiin sisäinen endokannabinoidijärjestelmä, että kuinka paljon on niin kuin, tutkimus on niin kuin jäänyt, menettänyt kymmeniä, monta kymmentä vuotta, kun on saanut tutkia vain sen haittoja, mutta ei sen hyötyjä ja vaikutuksia. Joo, ja tuostakin tavallaan, mitä niin kuin aika paljon käyttäjäpiirissä näkee tätä, että indikalajikkeet on tällaisia, että ne on niin kuin enemmän antaa semmoista niin kuin fyysistä rauhoittumista, ja sitten sativalajikkeet on tämmöiset, että ne on jotenkin piristäviä, niin siis ilmeisesti nimenomaan tämä terpenoidiprofiili on melkein tärkeimmässä roolissa siinä, plus sitten ehkä nämä THC-CBD määrät siellä, mutta kun nykyään varmaan on vaikea löytää mitään niin puhdasta sativaa tai indikaa, että ne on kaikki hybridisoitunut tässä vuosikymmenien mittaan. Et siinä mielessä ei siis täytyy myöntää, että se on merkittävä kasvi siinä mielessä, että vaikka sitä nyt on yritetty kitkeä tässä pois sellainen jopa niin kuin maailman mahtavimman sotilasmahdin toimesta, eli jenkkien toimesta, siis se on kuitenkin niin kuin levinnyt nyt melkein niin kuin enemmän maailmalle, mitä se oli 100 vuotta sitten. Et siinä mielessä se on, niin kuin, se on puhjennut kukka niin sanotusti tässä niin kuin, tämän kieltolain alla.
jopa. Et siinä mielessä, että jos tässä niinku oikeasti aletaan niinku hyötykäyttämään sitä, niin sen potentiaali olisi varmaan aika suunnaton. Ja tässä on kuitenkin kaiken näköisiä haasteita niinku ihmiskunnalla edessä, että se olisi jotenkin tyhmää, jos se niin tehtäisi, mutta siinä on vaikea nyt sanoa, mitä kaikkea siellä on ollut taustalla silloin alkuperäisesti kieltolain aikoja, että siellä oli tietysti paljon rasismia ja siellä oli paljon erinäköisiä teollisuusaloja, jotka niin kuin halusivat päästä pois kilpailijasta ja näin. Se on kuitenkin iskostunut ihmisten mieleen, että on jotenkin paha kasse. Että siinä on niin kuin tosi tämmöistä niin kuin hyvän ja pahan tiedon puun tyyppistä kristillismoraalia, mitä en ymmärrä ainakaan itse, mutta yritän ymmärtää heitä, jotka näin ajattelevat kuitenkin, että en halua tavallaan niin kuin väheksyä ihmisten pelkoja sen suhteen, vaan niin kuin yrittää niin kuin tuoda sitten niin kuin vähän niin kuin eri näkökulmia siihen. Ja koska jokainen meistä joko itse kohtaa sairauksia tai tietää joku, joka kohtaa sairauksia, niin se, että niin kuin evätään edes mahdollisuus koittaa, siis se ei välttämättä niin kuin toimi kaikille, se ei välttämättä niin kuin ole sitten niin kuin se, mikä niin kuin parantaa kaiken, mutta että se niin kuin sillä olisi kuitenkin varmaan niin kuin enemmän potentiaalia, mitä sille tällä hetkellä niin kuin annetaan, niin se on sinänsä kyllä harmi, että se on kuitenkin edelleen niin marginaalinen asia. Kyllä, niin huumeiden vastainen sota sai aikaan, siis sehän sai sen aikaan, että ensin, niin kuin, sehän oli aikaisemmin, se oli vaan kannabissativa, että sehän oli hamppua, mitä meidän isoäidit on joskus käyttänyt, ja sitten sitä ruvettiin viljelemään ja kehittämään, ja sitten kun Jenkeissä nämä rupesi sitten myrkyttämään lentokoneella näitä Kalifornian näitä kukkuloilla olevia peltoja, niin ruvettiin luomaan lisää hybridejä, ruvettiin yhdistämään lajikkeita, sativaa, sehän oli kannabis sativaa aikaisemmin, mitä Kaliforniassa Jenkeissä viljeltiin, ja sitten joku on lukenut tämmöisen viittauksen, että 1970-luvulla joku toi Hindukushista toi meidän kannabistietoa sivuilla, kansa.fi löytyy tämä ihan lähdekin, niin 70-luvulla tuotiin tämmöistä kannabisindika-lajiketta, ja sitä yhdistettiin, ja sitten venäläistä ruderaalis, kannabisruderaalista on yhdistetty, ja näiden niin kuin ominaisuuksia on yhdistetty. Ja tämä kaikki on saanut sitten lopulta sen aikaan, että nyt se THC-pitoisuus on moninkertainen. Pelkästään 90-luvulla ne on niin kuin monikymmenkertaistunut, kun niitä on alettu tutkimaan, että minkä pituisia Euroopassa ja Britanniassa ja Jenkeissä, että minkälaisia pitoisuuksia THC:tä, niin ne on niin kuin räjähdysmäisesti kasvanut. Ja sitten se epätasapaino niin kuin CBD:n ja THC:n kanssa, ja näähän on niin kuin taas toistensa aika lailla vastakohdiksi, voisi tälleen yleistään sanoa. Enkä tiedä, onko edes liian yleistys, vaan onko hyvinkin tieteellisestikin jopa näin. Mikä on sinänsä jännä, koska ne on molekyylinä hyvin samanlaiset. Jos niitä katsoo niitä molekyylejä sellainen rinnakkain, niin siis siellä on hyvin pieni ero sitten niin kuin siinä molekyylirakenteessa, mutta tosiaan vaikutukset on hyvin, hyvin erilaisia. Ei tarvitse tuossa kirjassa tuoda esille, mutta haluaisin ehkä selventää yhden semmoisen, että kun puhutaan, että CBD on niin sanottu ei-psykoaktiivinen aine, mutta kuitenkin sitä niin kuin ihmiset käyttää rauhoittuakseen, niin siis kyllä se siinä vaiheessa niin kuin psykoaktiivinen on, vaikka se toimintamekanismi saattaa olla hyvin, hyvin erilainen kyllä. Ja sitten tuosta niinku THC-pitoisuuksien nousemisesta, niin se on totta kai vähän niinku just tämän kieltolakipolitiikka ja huumesodan vähän tämmöinen niinku aiheuttama asia, koska se silloin saa niinku enemmän sitä vaikuttavaa ainetta pienempään määrään, mitä on sitten helpompi tavallaan kuljetella ympäriinsä. Ja siinäkin, jos sitä pystyisi sellainen niinku testauttaa, mikä se pitoisuus on, niin sitä voisi käyttää silloin vähemmän, jos tietää, että tämä on nyt korkean THC-pitoisen oloinen kasvi, niin sitten sitä voi käyttää sellainen vaan vähän, jottei sitten mennä sitten niin kuin yli sen siinä mielessä, ja sitten, että sinne saisi sitten CBDtä sitten vähän niin kuin tasapainottamaan sitä profiilia, niin sekin olisi totta kai hieno homma, mutta sitä on tietysti vaikea toteuttaa tässä näissä olosuhteissa. Joo, totahan on kuullut paljon, että tavallaan, ja varmasti voi hyvin olla, että olen itsekin syyllistynyt siihen, että olen väittänyt, että CBD on antipsykoaktiivinen, mutta kyllä se psykoaktiivinen on, mutta se ei vaan ole päihdyttävä.
että antipsykoaktiivinen on väärä termi sille tosiaan. No, tämän laittomuuden myötä niin käyttäjäthän ei tiedä, mitä ne käyttää. Niin kuin jos nyt puhutaan viihden virkistys- tai päihdekäyttökontekstissa, niin ei tiedetä, mitä käytetään. Et ei ole minkäänlaista hajua. Ja sitten se THC voi olla hyvinkin korkea, jolloin ne myös sitten ne niin kuin pelkotilat ja tämmöiset niin kuin skitsofreeniset kokemukset lisääntyy. Ja ei ole minkäänlaista kontrollia ei voi saada siihen, koska ei voi tietää, mitä saa. Joo, vaikka tuo sosiaalisessa mediassa näkee paljon, että käyttäjät sellainen, niin ottaa hienon kuvan jostain kukasta ja laittaa sen nimikkeen, että sainpas taas tätä lajiketta, mutta sekään ei vielä kerro paljon. Ja Hollannissa kauan olleen, niin sielläkin toki on coffee shopit, jossa on isot listat, menyt, missä on tavallaan ne lajikkeiden nimet, ja siellä on ehkä jotain semmoista, niin kuin, että tämä nyt euforisoi ja tämä rauhoittaa ja näin päin pois, mutta eihän sitäkään ole millään varmuudella pysty sanomaan, että siellä hyvin harvat tavallaan ihan niin kuin yrittää tarkkaan tarjota vaikka sen ihan peruskannabinoidiprofiilin siitä, tai että onko siellä sitten jotain raskasmetalleja tai jotain muita tämmöisiä, sitten niin kuin tarttunut sen kasvatuksen ohessa sinne mukaan, mitä totta kai sitten ei halua kuitenkaan niin kuin omaa kehonsa laittaa, että se on valitettavasti sielläkin tavallaan tuolla tasolla, ja mikä on osittain sitä, että kuluttajat ei välttämättä vaadi, että jos siellä nyt on iso osa käyttäjistä on ehkä turisteja, jotka on vailoisia siitä, että ne voi ilman kuumotukseen mennä tuommoiseen kauppaan ja ostaa sitten sieltä tuotetta, niin ne on varmaan ihan tyytyväisiä siihen, mutta toki toivoisi, että sielläkin mentäisi siihen mitä nyt ehkä Jenkeissä jossain määrin on menty siihen, että tavallaan se annetaan kuluttajille mahdollisimman paljon tietoa sitten niin kuin niistä tuotteista, ja siellä on tavallaan sitä valvontaa ainakin niissä osavaltioissa, missä se on laillistettu. Toki siellä sitten ehkä ollaan menossa niin kuin toiseen ääripäähän, että siellä on niin kuin tuotu sitten niin kuin markkinavoimat ja mainostukset ja tämmöiset, mitkä sitten saattaa tuottaa sitten omia ongelmia, että semmoinen niin kuin rankka mainostaminen suurkuluttajille vähän niin kuin alkoholikin suhteen, että niin kuin iso osa tuotteista kuluttaa, tai siis pieni osa tavallaan niin kuin niistä suurkuluttajista kuluttaa suurin osa tuotteista, missä sitten voi olla omat ongelmansa totta kai. Niin Amsterdamissa vissiin siis kannabistinktuurat on kielletty, ja onko myös silleen, että ne ei saa edes niitä analysoida tavallaan, jos he saavat vaan myydä ulospäin, mutta he eivät saa sisään ostaa sitä, koska Jenkeissähän ne ilmeisesti ihan analysoi ne, mutta sitä ei vissiin kuitenkaan ihan Amsterdamissa. Ei se mun mielestä erikseen ole kielletty. Siellä on tiettyjä sääntöjä, mitä ne pitää noudattaa, että pitää olla yli 18 siellä. Ei saa mitenkään mainostaa sitä toimintaa, että jopa nimet ei saa olla sellainen liian ilmiselvästi kannabikseen viittaava. Siksi siellä on bulldogia ja sitten siellä on niinku tämmöisiä, jotka niinku, okei, nyt nykyään tiedossa on niinku, totta kai toi on coffee shop, mutta siellä nimetkään ei saa olla sellainen ilmiselvästi siihen viittaavaa. Ei se nyt ole kielletty tavallaan sitä niin kuin tuotteen analysointia, vaikka se tulee sitten jostain takaovesta laittomasti, mutta sitten totta kai sitten se vie resursseja ja semmoisen analyysin tekeminen, jos se tekee kunnolla, niin mikä sitten lisää kustannuksia. Jos ei sitä nyt kuluttaja sitten niin kuin vaatimasta, niin minkä takia ne sitten niin kuin menisi sitä tekemään, kun se pitäisi kuitenkin tehdä sitten niin kuin jokaisen erän kohdalla periaatteessa, jos niin kuin haluaisi oikeasti sitten niin kuin antaa sitä tietoa siinä mitassa. Että se on totta kai sitten lisäkulu, ja heillä on varmaan ihan muutenkin sitten niin kuin erinäköisten byrokratioiden kanssa tarpeeksi painimista, niin ehkä ne ei sitten lähde siihen, jos ei kuluttaja sitten tällaista vaatimaan. Kyllä, no kannabis on niin kuin monitahoinen, ja siinä on erilaisia yhdisteitä, jotka vaikuttaa, niin mitäs sitten tämä meidän endokannabinoidijärjestelmä? Mitäs siitä niin kuin tiedetään? Siis meillä on totta kai on erinäköisiä systeemejä. Siellä on keskushermostoja, on myös niin kuin oma tämmöinen endorfiinisysteemi. Sitten on niin kuin, sitten siellä mukana. Siinä kuuluu tavallaan nämä reseptorit, kannabinoidi 1 ja 2 ja sitten ehkä tämä kolmas, jotka on tavallaan nimetty sen löytämisjärjestyksen mukaan. Sitten siellä on nämä niin sanotut sisäsyntyiset endokannabinoidit, anandamidi ja 2-AG, jotka sitten on
kehon itse tuottamia tämmöisiä hermovälittäjäaineita, joita se tuottaa aina vähän niin kuin tarpeen mukaan. Että se pyrkii pitämään tavallaan kehon toimintoja tasapainossa. Ja siis niitä reseptoreita, varsinkin näitä kannabinoidin 1-reseptoreita, on enemmän ehkä niin kuin aivoalueella ja sitten muissa tämmöisissä elimissä. Ja kannabinoidin 2-reseptoreita on sitten niin kuin enemmän ehkä immuunijärjestelmässä, mutta siis niitä on luista hiuksiin, että niitä on siis melkein koko keho tosiaan täynnä. Ja sen merkitys niin kuin tämmöisessä ihmisen perustoiminnassa on merkittävä, plus sitten niin kuin näissä sairauksien ilmentymisissä, joista kuitenkin ehkä tiedetään vasta vielä vähän omassa, tai siis arvelisin, että se niin kuin sieltä löytyy vielä kaikenlaista tässä, niin kuin, kun mennään eteenpäin ja aletaan vielä tutkimaan tarkemmin, niin siis, mutta sen niin kuin, se rooli tässä niin ihan tämmöisessä ihmisen perustoiminnassa, tai ei vaan ihmisten perustoiminnassa, vaan niin kuin kaikkien isäkkäiden ja itse asiassa vissiin kaikkien selkärankaista, että se on niin kuin tosi pitkä evoluution tuoma tulos tavallaan niin kuin eri eliöiden tavallaan tämmöisessä niin kuin toiminnassa. Että varmaan niin kuin olisi tosi mielenkiintoista, jos joskus tulee seuraava painos, niin vaikka tehdä luku niin kuin eläinlääketieteestä ja lääkekannabiksesta, että siellä olisi varmaan ihan omat sitten niin kuin potentiaalit myöskin sitten niin kuin tämmöisessä eläinlääketieteen hoidossa myöskin. Tämä on tietysti sellainen jännä, että niinku itse olen kuitenkin yhteiskuntatieteilijä, että en ole mikään tämmöinen niinku biofysiologi tai neurobiologi, mutta aihe on sen verran pitkään kiinnostanut, että olen sitä kuitenkin tässä jo jonkin aikaa tutkinut ja lueskellut, ja nyt yritettiin tehdä semmoinen niinku kappale, missä nyt saa vähän osvittaa, mistä on kyse, mutta siis väittäisin, että se on edelleen aika suppea luku siinä tuossa kirjassa, että en väitä, että siinä on nyt kaikki sanottu asiasta, koska se on kans, niin kuin kannabiskasvi on monimutkainen, niin tämä itse meidän endokannabinoiden systeemi on kans hyvin monimutkainen. Et siitä saisi ihan oman kirjansa kyllä sitten itse siitä aiheesta. Antropologiaa olet siis tutkinut sitten enemmän, ja tähän liittyy se, että kun hamppu on, tai paitsi että ihmiset on muokannut kannabiskasvia, se on ollut meidän niin kuin vanhimpia tai on meidän vanhimpia viljelykasveja, jonka rinnalla ihminen on kasvanut. Ihminen on muokannut kasvia, käyttänyt sen eri osia ja eri niin kuin fenotyyppejä, eli erilaisilta näyttäviä kasveja, kehittää niitä erilaiseen niin kuin käyttöön. Niin miten on voinut kannabinoidit, onko ne voinut vaikuttaa meidän endokannabinoidijärjestelmään ja muokkaa sitä? Toi on hyvä kysymys, ja mihin nyt en sellainen niin kuin tyhjentävä vastausta osaa sanoa. Että siinä mielessä niin kuin kannabiskasvin evoluutio menee kuitenkin miljoonia vuosia meidän evoluutiota taaksepäin. Että se on niin kuin joku arvioitu 27-30 miljoonaa vuotta sitten ehkä niin kuin kasvina kehittynyt. Ja arviot tavallaan, missä vaiheessa ihmiset niin kuin kohteessa alkoi hyötykäyttää sitä, no ehkä on noin 10 000 vuotta sitten. Eli kasvijat ei sinänsä niin kuin ole näitä kannabinoideja tai muita kehittänyt ihmistä varten, vaan se on oma funktio sitten niin kuin tämän kasvin säilymisessä, että se on joko ehkä pyrkinyt sitten houkuttelemaan tiettyjä hyönteisiä, mehiläisiä ja sun muita, mikä sitten saa sen siitä pölyn leviämään, tai sitten se on pyrkinyt muita tuhohyönteisiä pitämään loitolla. Ja sitten ihmiset on jossain vaiheessa sitten niin kuin tosiaan keksinyt, että hei, tästähän saa siemeniä ravinnoksi, tästä voi tehdä köysiä, tästä voi tehdä purjeita, tästä myös sitten saa lääkkeen, ja sitten myös rituaalikäytössä sitä on vuosituhansia jo käytetty. Että siinä mielessä, onko tämä vaan niin kuin tämmöinen onnekas yhteen sattuma, että näin on päässyt käymään, että sillä on tämä vaikutus, mikä sillä on, vai onko se sitten niinku kehittynyt tässä jotenkin meidän ihmislajin niinku pidemmässä kehityksessä jotenkin ollut mukana, että tavallaan niinku ne arkeologiset todisteet tosiaan on vuosituhansia, mutta meidänkin evolutiivinen kehitys kuitenkin menee huomattavasti pidemmälle, että nämä on jänniä tavallaan spekuloida näillä asioilla, ne on tosi mielenkiintoisia, ja siis tosiaan ihmiset on käyttänyt kasvia monessa
eri tavalla niin kuin tuhansia vuosia kyllä, mutta että tota, ja niin, mitä tuohon sitten niin kuin vastasi, että vastaan, että mahdollisesti. Ja siitä on myös sitten, niin kuin, että onko esimerkiksi tämmöiset psilosybiini sienet ollut kanssa niin kuin osa tätä evolutiivista kehitystä ihmisille, että sieltäkin on tiettyjä teorioita, että ihmisapina on alkanut jossain vaiheessa, kun se on seurailu lehmiä ja niitä tota, ulosteiden lähistöllä on tämmöisiä sieniä, jotka sisältää psilosybiineja, ja sitten jossain vaiheessa ihmisapinat alkanut niitä sitten popsimaan ja syömään, että se on sitten saattanut alkaa kehittämään tiettyjä aivoalueita ja näin poispäin, mutta tota, nämä on ehkä tietyllä tavalla vielä teorioita, että niitä on vaikea totta kai todistaa, koska nämä niin kuin todistusaineistoa on tosi vähän jäljellä, koska tämä on kuitenkin niin kuin tuhansia vuosia vanha kehitys kuitenkin siinä mielessä. Mutta et kulttuurissa vielä totta kai, että tavallaan niin kuin, että onko se vaikuttanut ihan suoraan tähän niin kuin meidän fysiologiaan, mutta kyllä se niin kuin kulttuurillisesti ja siis tavallaan meidän elonjäämisen kannalta on ollut varmaan merkittävä, että sitä on kuitenkin niin kuin on käytetty ravintona ja lääkkeenä ja erinäköisten muiden hyödykkeiden tekemiseen, vaatteista, köysiin ja purjeisiin, että on se siinä mielessä ollut tässä kehityksessä merkittävässä määrin mukana kyllä. Niin ehkä Ötsistäkään ei pystytä enää määrittämään, minkälainen endokannabinoidijärjestelmä hänellä on ollut ja miten se on verrattuna meihin, mutta eikös Raamattu jo sanoa, että Jumala loi kaikki kasvit ja eläimet meitä varten, että mitäs jos se onkin ollut osa Jumalan suunnitelmaa? Niin, ja siellä on joidenkin teologien mielestä viittauksia myös Cannabosum nimiseen kasviin, mikä on sitten niin kuin käännetty kannabikseksi, että sitä niin kuin on joidenkin mielestä viitteitä sieltä löytyy niin uudesta kuin vanhasta testamentista, että se on siis tavallaan niin kuin yllättävän tehokas, mitä se niin kuin viime vuosisadan aikana saatiin sellainen niin kuin lähestulkoon kitkettyä pois. Et se on niin kuin siinä mielessä ollut merkittävä projekti ja lähestulkoon niin kuin täysin toteutunut. Mutta onneksi siellä on kuitenkin sitten niin kuin on ollut ihmisiä ja ihmisryhmiä, jotka niin kuin on jaksanut tavallaan taistella sitä vastaan ja tota, tämä viime vuosikymmenen on ollut totta kai merkittävä siinä mielessä, että tässä on tavallaan tämä laiva kääntymässä, vaikka hitaasti se kääntyykin. Mutta jopa siis se, että niin kuin YK-tasolla maailman terveysjärjestö on tullut viimein tavallaan korjannut sen tavallaan historisen erheen, mikä he silloin 50-luvulla teki, että tota, missä niin kuin tavallaan kannabis luokiteltiin siihen luokkaan, että sillä ei ole minkäännäköistä lääkennellistä merkitystä, niin se on nyt ainakin viime vuoden lopulla korjattu, mikä on totta kai hyvä asia, mutta se ei vielä välttämättä käytännössä sitten niin kuin potilaiden elämässä tässä vielä vaiheessa näy siinä mielessä, mutta kyllä tuommoistakin on merkittäviä symbolisesti nyt vähintään. Aivan, eikös nyt sitten vihdoin, kun tämä YK:n huumeiden mikä komissio, niin nyt sitten tosiaan poisti sen kannabiksen sieltä vaarallisimpien ja ei-lääkinnällistä käyttää olevien listalta, niin eikö tämä nyt mahdollistanut sitten viimein sen, että kannabista voi tutkia, että eikö tämä tutkimuskielto, ei kokonaan, mutta osittain, ainakin se on ollut vaikeaa sen tutkiminen, niin nyt se on niin kuin vihdoin sitten, onko auki jopa, että... No joo, se on tietysti tavallaan nuo sopimukset, ei suoranaisesti sitten niin kuin valtioiden lainsäädäntö sellainen liity, että jokainen maa tekee sitten niin kuin omat lainsäädäntönsä kuitenkin edelleen, mutta se on siis symbolisesti se on tosi merkittävä ja kyllä se varmasti avaa sitä tutkimuspuoltakin niin kuin ihan uudella tavalla. Että se on tietysti tosi harmi, että Suomessakin vaikka täällä periaatteessa lääkekannabis on ollut laillista, vaikka se missään vaiheessa laitonta on ollutkaan, mutta tavallaan täällä olisi ollut tosi hyvä mahdollisuus sitten niin olla tällä aika uraauttava pioneerimaa ensimmäisenä Pohjoismaana, ensimmäisenä Baltian maana, tai Viro ilmeisesti vähän samana vuonna laillista, mutta sielläkin ilmeisesti ei ne potilasmäärät ole sellainen niin kourallinen ollut tavallaan potilaita sielläkin, jotka on niin sen reseptin saanut. Siinä olisi ollut totta kai hieno mahdollisuus niin lähteä ihan vetämään jotain ohjelmaa, tutkimusohjelmaa tai vastaavaa, ja sitten niin nyt tiedettäisiin huomattavasti enemmän
niistä potilaista, joilla se resepti nyt on ollut kuitenkin niin kuin vuosikymmenen. Ja siis se, että toimiva väitöskirja yksi tapaustutkimus olisi yksi ainoa tutkimus tästä potilaspopulaatiosta, niin on mun mielestä harmillista. Totta kai sinänsä mielessä on ylpeä, että on semmoisen saanut tehtyä, mutta siis se, että siellä on nyt yksi potilas dokumentoitu jossain määrin, se on siis sinänsä niin kuin harmillista. Että mikä syy siihen on, että ilmeisesti jossain Itä-Suomen yliopistossa on jonkin verran tehty molekyylitason tutkimusta ja näin. Ja onko sitten niin kuin jotkut tutkimusryhmät yrittänyt saada tutkimuslupia sun muita, mutta ei ole vaan saanut, vai onko sitten niin kuin mikä siinä on ollut sitten se, että sitä ei ole Suomessa vielä tehty, niin vaikea ihan tarkkaan sanoa, mutta sitä olisi voitu, mutta ei ole tehty, mutta ehkä tästä sitten eteenpäin, niin saadaan sitten jonkinnäköistä kotimaista tutkimustakin tänne aikaan. Onko se liian myöhäistä näitä potilaita, jotka on saanut Suomessa käyttää lääkekannabista, että kun ei ollut sellaista väliraportointia tai varmaan jonkunlaista, mutta et onko liian myöhäistä nyt tutkia, minkälainen muutos heillä on ollut elämään? En usko, että kyllä tuskin se, että niinku heidän lääkäritkin on kuitenkin pitänyt jonkinnäköistä kirjanpitoa asiasta, että niinku tämmöistä retrospektiivistä niin sanotusti vois tehdä. Että olisi tosi mielenkiintoista niin kuin tietää, että mitä kaikkea lääketuotteita heille on määrätty, mikä heidän tavallaan se lääkearsenaali oli ennen jälkeen, millaisilla annostuksilla, millaisilla käyttötavoilla. Että siis tuommoista niin kuin pystyisi ihan jollain peruskyselylläkin ehkä tekemään. Että ei se nyt olisi mitenkään mahdotonta. Ja siis noita on kanssa, niin kuin esimerkiksi Briteissä on nyt semmoinen Project 21, missä ne yrittää rekrytoida noin 20 000 lääkekannabispotilasta ja sitten seurata heidän niin kuin, etenemistään siinä, että tommosiakin pystyisi tekemään. Että sitten niin seuraavalla tasolla varmaan olisi sitten, että niin kuin, tämä oltaisiin ihan niin kuin, kotimainen lääkekannabistuotanto. Ja sitä kautta sitten tekemään semmoista niin kuin lääketutkimusta, mutta se ilmeisesti kuitenkin vaatisi jonkinnäköisen viraston perustamista tai jonkinnäköistä tämmöistä, että se menisi sitten noiden kansainvälisten lakien mukaan. Esimerkiksi Hollannissa, missä on Pedrocan, joka on tämmöinen lääkekannabistuottaja, niin heillä on kuitenkin ihan tämmöinen niin kuin good manufacturing practices -status, että se on ihan niin kuin standardisoitu lääketuote, ja siellä on kuitenkin 2003 perustettu tuommoinen virasto, joka sitten myöntää tämmöisiä lupia sitten eri yrityksille, jotka sitten niin kuin vastaa niistä laatuvaatimuksista. Et se on kuitenkin aika tarkkaa puuhaa tuommoisen niin kuin ihan lääketuotteen tekeminen, että se vaatii kuitenkin jonkinnäköisiä investointeja sitten niin kuin tiloihin sun muihin, että saadaan tavallaan se niin kuin tasalaatuista kamaa. Ja suomalainen niin kuin lääkekannabis ja kannabistutkimuksen kehittäminen, edistäminen kiinnostaa. Ja Suomessahan on käynyt tämä kannabistutkimuksen Grand Old Man Meho Lam, on käynyt vastaväittäjänä Kuopion yliopistossa. Ja hän on dokumentissa erässä sanonut jopa näin, että tämmöisen tärkeän pointin, että endokannabinoidijärjestelmä on niin tärkeä, että Yhdysvaltain terveysvirasto on julkaissut katselmuksen, jossa se sanoi endokannabinoidijärjestelmän liittyvän lähes kaikkiin tauteihin ihmisellä. Ja kun mä mietin nyt, että mitä tuota suomalaista lääkekannabistutkimusta edistää, niin Suomessahan sitten nämä vastustajat tai nämä vastustajat, asiantuntijat, jotka yleensä asiasta sitten mediassa puhuu, Eija Kalso esimerkiksi, niin näillähän sitten vastaväitteenä on se, että kannabista ei ole tutkittu, että ei tiedetä, tai sitten, että ei ole kotimaista tutkimusta, niin ne todennäköisesti he kuitenkin haluaisi sitten, tai he peräänkuluttaisivat, että ensin pitäisi näitä haittoja taas niin kuin lähteä tutkimaan lisää. Vaikka sitten fakta siinäkin on se, että tässä esimerkiksi tämä Lester Greenspoon
on kirjassa, joka ennen itse asiassa kirjaa, jossa niin kuin hänen mielipiteensä hän oli se, että hän niin kuin, odotas, mun pitää ihan kaivaa se täältä, että hän siis, hänen lähtökohtansa oli se, että hän halusi tutkia kannabista, että hän halusi kaikki sen tutkimuksen käydä läpi ja todistaa se, että kuinka vaarallinen on niin kuin kyseessä. Et kun aloin tutkia marihuanaa vuonna 1967, tavoitteena oli määritellä lääketieteellisesti näiden vaarojen luonne ja aste. Mutta kun tarkastelin tieteellistä, lääketieteellistä ja maallikkokirjallisuutta, näkemykseni alkoivat muuttua. Ja hän jopa sanoi, että vuodesta 1971 niin miljardeja dollareita on käytetty kannabiksen vaarojen tutkimukseen. Ja tämä laaja tutkimusyritys ei ole täysin toiminut, ei toimittanut tieteellistä perustaa kiellolle. Et kyllä Suomessa tarvitsisi todellakin lähteä tutkimaan ja haittoja ei tarvitsisi kyllä enää tutkia. Et kyllähän niitä on tutkittu nyt todella paljon. Et kyllähän puhutaan jopa tämmöisestä cannabinoid-based niin kuin lääketieteestä tai medicines, eli kannabinoidiperusteisesta lääketieteestä. Joo, me oli kunnia käydä tapaamassa sitä Lester Greenspoonia. Me oli tuolla New Yorkissa 2016 pienessä vaihdossa ja sitten matkustin Bostoniin tai sen lähettyville, missä hän vielä silloin eli, että oli tietysti kuoli tuossa viime vuonna. Oli pitkälle kehittynyt syöpä, johon itse käytti myös kannabista sitten lääkkeenä. Mutta oli toki jo 90-vuotias vanha mies, että siinä mielessä ihan luonnollista, että aika jättää valitettavasti. Mutta tosi merkittävässä roolissa toki ollut tämän asian suhteen sama kuin tämä Rafael Mechoulan, jonka myös tapasin tuossa 2018 Leidenissä yhdessä konferenssissa. Ja olisin halunnut haastatella, mutta ei saatu sitten aikatauluja sopimaan. Mutta just kattelin vähän tätä haastattelua The Scientist-nimistä dokumenttia, joka kertoo hänen elämästään ja urastaan, että se on... Se on ja edelleen siis ihan aktiivinen ja erittäin mahtava tieteilijä. Että tässä on vähän just valitettava se, että Suomessa on ollut aika yksioikoinen tai yksiääninen tämä tavallaan lääketieteen edustajien julkinen esiintyminen, että mielellään näkisin, että myös muut lääketieteen ammattilaiset alkaisivat sitten niin kuin asiaan perehtymään ja ottamaan siitä selvää. Ja, ja minä ymmärrän siis sen, että lääketiede on nykyään tosi sellainen niin kuin näyttöön perustuva ja siellä ihan ymmärrettävästi asiat muuttuu sellainen hitaasti eikä lääkärit lähde sellainen hirveän helposti jonkin asian niin kuin, puolesta puhujaksi, koska siis lääketieteen historiassa on tosi paljon esimerkkejä, että on jotain asiaa hypetetty ja sitten siitä on itse asiassa todettu, että on itse asiassa jopa vahingollista, mutta kannabiksen suhteen sitä tosiaan sitä niinku haittaprofiilia on kuitenkin katsottu niin paljon, että jos on niinku tietoinen niistä, niin niitä pystyy vähentämään. Sitten se hyötyprofiili on kuitenkin siinä mielessä niinku merkittävä, että sitä pitäisi ainakin lähteä kokeilemaan, koska ne haitat on kuitenkin aika pienet. Niitä on toki, ja siis kaikille se ei sovi välttämättä, mutta monelle se on kuitenkin vaikuttaisi olevan niin kuin se ainoa, joka sit oikeasti toimii. Ja sitten että se, että niin kuin hoidossa, niin kuin sanoin, niin kuin ymmärrän, että siellä pitää olla tämmöistä niin kuin näyttöön perustuvaa faktapohjaa, mutta kuitenkin kyllä se pitäisi olla se niin kuin toisen ihmisen kohtaaminen ja sen sairauskokemuksen ja tämmöisen niin kuin pitäisi olla se prioriteettina, eikä se, että niin, okei, minä kuulen, että tämä on toiminut sinulle, mutta en löydä yhtään tutkimusta, mikä tämän jotenkin niin kuin validoisi, niin sitten toi menee tuommoiseksi vähän, miten sitä nyt voisi nätisti sanoa, en tiedä. Ei sitä tarvitse sanoa nätisti, ennakkoluulostahan se on se väärinkäyttö olettama. Että se on se niinku lähtökohta, ja sitten pelätään leimautuvan kannabislääkäreiksi, tai varmaan mä ainakin kun mä aloitin hamppuyrittäjänä, niin kyllä mä pari vuotta painin sen kanssa, että mun piti hyväksyä, että mä oon nyt sitten hamppujaakko lopun ikään, ja nyt mä oon varmaan sitten kannabisjaakko, niin tavallaan se on ollut iso prosessi, että minkälainen sun omakohtainen kokemus sitten taas on tosta, että onko sulla pelkoa, että sä leimaannut vaan niinku
kannabiksen hyötyjen tutkijaksi. Huomaatko, miten mä yritin vielä kääntää ääneni tämmöiseksi pelottavaksi? No siis siinä mielessä mä nyt olen kuitenkin sekaantunut niin moniin muihinkin aineisiin, että me profiloidu pelkästään tähän asiaan, vaikka kyllä me osaltaan niin tässä mietin, mikä on seuraava askel niin sanotussa tutkijauralla on, ja lääkekannabis olisi ihan semmoinen, mihin voisi keskittyä ihan pääasiallisesti, mutta siis se, että niin kuin vaikka puhuu huumeiden hyödyistä, niin ei minusta niin kuin vielä tee sitä, että niin kuin olisi niiden semmoinen puolesta puhuja, vaan siis se on, on fakta, että hyötyjäkin löytyy. Ja siis se, sitä nyt on niin kuin turha lähteä kiistämään. Vähän niin kuin tuossa alussa sanottiin, että, niin kuin, että ei kukaan käytä mitään haittojen takia. Että haittoja mahdollisesti on. Niitä on tällä hetkellä varmaan vielä enemmän sen takia, koska tämä nykypolitiikka on mitä on. Ihmisillä ei ole pääsyä laadunvalvontaa tai kuluttajasuoja on lähes tulkoon, siis on olematon kuitenkin niin kuin näiden tuotteiden suhteen. Ei se nyt ole. Ja sitten niin ihmiset pelkää tai poliitikot pelkää, että ne niin leimautuu huumemyönteisiksi, niin siis ei se ole mun mielestä huumemyönteisyyttä, vaan se on ihmismyönteisyyttä se, että niin kuin ihmisiä, joilla on, niin kuin saattaa sitten muodostua ongelmallinen suhde mihin tahansa aineeseen, niin heitä sitten niin kuin autetaan siinä vaiheessa, mikä on kuitenkin pieni osa sitten niin kuin niistä kaikista käyttäjistä, että joillekin se lähtee välillä lapasesta ja sitten pitäisi olla tavallaan tukitoimia heille sitten tarjolla, mutta se on kuitenkin tavallaan marginaalinen osa, merkittävä, mutta kuitenkin siinä mielessä marginaalinen. Aika monesti kuulee, että ihan niin kuin YK:n tasolla, että 90% ihmistä, jotka jotain kokeilee, niin ei, ne sitä niin kuin, ei heille muodostu minkäännäköistä ongelmaa sen käytön suhteen. Niinpä. Ja nyt kun meillä on täysin vapaat markkinat, että jopa niin kuin alaikäinen lapsi voi, jos osaa vaan internetin keskustelupalstoja käyttää, niin hän voi jopa, jos se nyt kotiovelle, niin ainakin lähimmälle kaupalle tilata mitä vaan niin kuin laitonta päihdettä. Et nythän tämä on paljon pahempi tilanne lasten ja nuorten ja käyttäjien turvallisuuden kannalta. Joo, siis se, että se laillistaminen tarkoittaisi nimenomaan sitä niin kuin kontrolliin ottamista, että sille niin kuin laitettaisiin ne raamit, että missä tiloissa, minkä ikäisenä, miten paljon. Siis me voitaisiin ottaa tämmöinen vanha kunnon alkoholikortti, mitä me ollaan itse asiassa isoisena vanha semmoinen, että siellä niin kuin tuli semmoinen leima siihen kortti, että no okei, nyt on kuukauden kiintiö täynnä, että et saa enempää tässä kuussa nyt sitten käyttää, että okei, se voisi ehkä sellainen niin modernisoida, ettei sitä välttämättä tarvitse kantaa sitä korttia, vaan se voi olla joku puhelinäppi tai vastaava. Et niin kuin, ja sitten voisi olla, niin kuin, siis meillä on alkoholikäyttöhuoneita, eli baareja joka kaupungissa useita, niin kyllä me uskoisin, että niin tuolla voisi yrittää, jotka niin lähtisi ihan mielellään sitten niin perustamaan tämmöisiä kannabiksen käyttöhuoneita tai psykedeelien käyttöhuoneita tai mitä vastaavaa vaan. Ja niissä voisi olla niin eri asteisia sitten, niin kuin, että ei sieltä välttämättä taas sitä kotiin viedä, vaan se pitää nauttia nimenomaan paikan päällä ja sen jälkeen ei saa ajaa. Ja siis kaikki tämmöisiä niin kontrollisysteemejä, mitä meillä on jo esimerkiksi alkoholin suhteen, niin sitä vaan pitäisi niin sitten niin soveltaa sitten näihin muihinkin aineisiin, koska siis ne ei ole lähdössä pois. Ne on osa tätä tavallaan niin meidän käyttökulttuuria, vaikka sitä on pimennossa pidettykin, niin siis se, että jotenkin laillistettaisiin, sitten ne vasta niin tulisi tähän niin mukaan, niin siis se on täysin järjetöntä, koska ne on jo täällä ja niitä on enenevissä määrin. Tuolla on 2 uutta psykoaktiivista ainetta Euroopassa joka viikko, mitä niin Euroopassa havaitaan, ja ne on kuitenkin, ei niistä tiedetä yhtään mitään oikeastaan, että miten ne vaikuttaa. Se, että ihmisillä olisi päässyt tuttuihin ja turvallisiin aineisiin, mitä ne kuitenkin varmaan niin mieluummin käyttää, kun sitten lähtee kokeilemaan sitten jotain ihan uutta. Tosi niitäkin varmaan on sitten tämmöisiä psykonautteja, jotka niin tykkää sitten kokeilla uutta. Itsekin jossain vaiheessa oli haaveena, että olisin halunnut olla ensimmäinen sosiologi avaruudessa, mutta sitten me päätimme, että ehkä me keskitytään sisäavaruuden tutkimukseen nyt tässä vaiheessa. Ja sen lisäksi vielä se, että sitten ne käyttäjät tietäisi, mitä se on, vaikka just kannabiksen kohdalta, niin sitten tiedettäisiin se CBD ja THC:n tasapaino,
Ja mitä mieltä sä oot, että mites tämmönen kevyt kannabis, mites se, minkälaisen, koska meillä on niin kuin yrittäjinä ollut vähän semmoinen näkökulma, että tämmöinen kevyt kannabiksen laillistaminen voisi olla erittäin järkevä askel, mikä on syytä ottaa nopeasti, että se voisi muuttaa sitä käyttökulttuuria ja opettaa ihmisiä, että kannabiksella on paljon muitakin käyttötarkoituksia kuin vain päihtyminen ja tämmöinen hihittely tai niin kuin, mitä se varmasti monella ainakin aluksi vai niin kuin teettää. Niin, mä en ihan varma, mitä mä mieltä tästä termistä kevyt kannabis. Siinä mielessä, mitä mä mieltä, että on kevyet ja kovat aineet ylipäänsä. Että siis mun mielestä, siis on noita ravintolisia ja sun muita myös kaupan, mitä ihmiset voi käyttää oman hyvinvointinsa parantamiseen. Eikä ja niissäkin varmaan pitää olla tietyt laadustandardit ja tavallaan, että siellä pitää olla selvästi, että mitä tämä nyt sisältää. Se ihminen sitten päättää, että haluaako tuota laittaa itteensä vai ei. Miksei tuommoistakin sitten voisi Suomessa toteuttaa jo nyt. Että siis, mitä tuossa alussakin totesit, että se on jotenkin kummallista, että jopa tämmöisen teollisen hyötyhampun sitä kukkaa ei saa hyödyntää millään tavalla, vaikka siellä olisi sitten kaiken näköistä ihan arvokastakin tavaraa, mitä ihmiset varmaan ihan mielellään käyttäisi ihan vaikka teenä tai vastaavana. Että Virossa on vissiin kokemuksia asiasta, eikä sekään ole mitään ongelmia asian suhteen suuremmin havaittu, tietääkseni ainakaan. Niin. Ja no Virossakin nämä kannabiskahvilat, niitä on ja tulee lisää, niitä on sulkeutunut ja varmasti korona toi siihen oman piikkinsä, kun suomalaiset kävijät ainakin varmasti väheni siellä. Mitä me sieltä käytiin tuossa ja tehtiin siitä videokin, niin YouTubesta löytyy Hamppumaan sivuilta, niin kyllä siellä siellä kävi suomalaiset pääasiallisesti. Ja tosiaan, no, joo, kevyt kannabis on ehkä huono termi, CBD-kannabis, CBD-kukinto, että hampussa on näitä muitakin, ja THC, että niissä ei olisi, jolloin ne ei päihdyttäisi, jolloin niistä voisi sitten saada tämmöistä niinku rentouttavia ja rauhoittavia ja niinku ahdistusta lieventäviä vaikutuksia muun muassa. Niin, että tavallaan se olisi mielenkiintoista just niinku tavallaan, olisiko ne olisi niinku myös tämmöistä niinku ennaltaehkäisevää vaikutusta sitten niin kuin moni sitten sairauksiin, mikä vaatii semmoisen aika pitkän aikavälin tutkimuksen toki, että jos niin kuin nauttii jotain tuommoista kevyt kannabista tai vastaavaa, niin voisiko sitten niin kuin jopa ennaltaehkäistä tiettyä sairauksia, mikä olisi sitten niin kuin kansanterveydellisesti totta kai hyvä asia, että se on helpompi ennaltaehkäistä, kun sitten niin kuin lähtee hoitamaan siinä vaiheessa, kun sairaus on iskenyt. Et siinä mielessä toi olisi tosi mielenkiintoista lähteä kartoittamaan tuommoistakin. Kyllä. No hei, sitten vielä voitaisiin tätä endokannabinoidijärjestelmää ja sitten mitä niin kuin millaisia lääkkeitä kannabiksesta jo on. Mutta käydään ehkä vähän tätä endokannabinoidijärjestelmää. Sehän niin kuin vaikuttaa meidän kehossa todella kokonaisvaltaisesti. Et sillä on useilla eri tavalla. Et se on osallisena kivun, ruokahalun, aineenvaihdunnan, tunnetilojen, muistamisen ja univalverytmin sääntelyssä muun muassa. Ja se moniulotteisesti säätelee keskushermostoa ja immuunijärjestelmää. Ja yksi hyvä analogia, minkä mä oon kuullut, on, että endokannabinoidijärjestelmä on vähän niin kuin taajuuskorjain stereoissa. Että siinä on niin kuin yli 400 säädintä ja nämä THC, CBD, nämä on niin kuin erilaisia näitä sitten niin kuin säätelemällä eri kannabinoideilla, niin se sitten luo erilaisia vaikutuksia ja näiden tasapainoa. Kerro, mikä on endokannabinoidijärjestelmä vielä? Ollaan sitä käyty, mutta kerro vielä. Niin, siis siihen kuuluu nämä reseptorit, mitä on lähestulkoon joka puolella kehoa, että on nämä kannabinoidit 1 ja 2 reseptorit, ja sitten on näitä kehon itse tuottamia endokannabinoideja. Se on varmaan monelle, joka ei asiasta tiedä, niin sitten heille niin kuin sanoo, että keho tuottaa tämmöisiä kannabinoideja, niin on varmaan monelle semmoinen, että enkö. Ja me näkisimme, että se olisi niinku potentiaali ihan niinku tämmöisen oman endokannabinologia-alan niinku kehittymiseen, että se olisi niinku ihan niinku oma tämmöinen tutkimusala tai erikois
lääketieteen ala, että se kuitenkin niin kuin vaikuttaa niin moneen asiaan, että niin kuin meillä varmaan tällä hetkellä on juurikaan edes tietoa, miten niin kuin peruslääkkeet, mitä me nyt käytetään, mitkä siis ei ole kannabinoidilääkkeitä, että miten ne vaikuttaa vaikka johonkin endokannabinoidisysteemin toimintaan. Että tota, ihan perusaspiriinallakin on varmaan niin kuin vaikutuksia niin kuin jollain tasolla sitten siihen. Että niin kuin melkein niin kuin jokaisella erikoislääketieteen alueella varmasti on paljon niin kuin opittavaa sitten niin kuin tästä systeemistä ja miten se sitten niin kuin vaikuttaa sitten tiettyyn erikoisalueeseen tai tietyn sairauden niin kuin ilmenemiseen. Et tota, se varmaankin kasvaa sen merkitys tulevaisuudessa aika mittavasti. Ja sitten, niin kuin, että jos siitä niin kuin saisi tämmöisen niin kuin oman tutkimusalan tai lääketieteen alan, niin se olisi sinänsä hieno nähdä, että sitä on jonkin verran kehitetty, että tämä ei ole itse keksimä termi, tämä endokannabinologia, mutta että tuolla on kuitenkin asia vähän niin kuin viety eteenpäin, ja mutta en tietääkseni, että olisi joku endokannabinologian professorin virka vielä mihinkään perustettu, mutta ehkä semmoinenkin vielä tulee. Aivan. Ja sitten just tämä ehkä se vaikeus sitten niin kuin tästä lääkinnällisestä kulmasta, kun lääketeollisuus tavallaan just haluaa näitä yksittäisiä yhdisteitä ja millin tarkkaa niin kuin annostelua. Ja sitten esimerkiksi tämä El Sohli täältä Mississippi-yliopistosta, eli tämähän on tämä ainut Yhdysvaltain yliopistotutkimuskeskus, joka saa viljellä kannabista tutkimuskäyttöön, niin El Sohli sanoo, että tälle, että kannabinoidien sanotaan tekevän sitä ja tätä, ja hänen mukaan sille ei ole niin kuin taustatukea vielä tutkimuksesta, että ei ole niin kuin niin aukotonta se tutkimustieto, koska se on niin monivaikutteinen asia, mikä on ymmärrettävää, mutta ehkä mun mielestä lääkekannabikseen ei vaan ehkä sovittaa lääketeollisuuden toimintamalli maksimoida yhdellä vaikuttavalla aineella liikevoittonsa. Niin se ei vaan toimi niin kuin kannabiksen ja kannabinoidin kohdalla, koska se on niin moniulotteisempi. Paitsi että meillä on niin kuin monivaikutteinen endokannabinoidijärjestelmä. Ja sit, ainakaan tässä maailman ajassa, että kun sitä on niin pitkään estetty sen tutkimusta ja sen käyttöä, niin onko ihmiskunnan kannalta, ei pelkästään ihmisten takia, vaan jopa maapallon ekologisen kantokyvyn kannalta, onko järkevää kieltää kasvin arvokkaimman osan käyttö, kun kasvi on niin monikäyttöinen kasvi, että siitä pystyy kymmeniä tuhansia tuotteita tekemään hiilinegatiivisesti, että siitä tehdyt niin kuin muovia ja rakennukset, niin ne on hiilinegatiivisia, kun tehdään hamppubetonia vaikka. Ja näitä kaikki ei pystytä tuottamaan niin nopeasti ja paljon, koska sitä arvokkainta osaa ei saa käyttää, niin onko järkevää, että odotetaan siihen, että nyt kymmeniä vuosia niin kuin takamatkalta lähtenyt tutkimus joutuu, niin kuin, että pitäisikö mukaan eka kannabinoidi perusteisen lääketieteen antaa syntyä 10-20 vuoden aikana, että tiedetään tasan tarkkaan, miten mikäkin vaikuttaa ennen kuin voidaan niin kuin hyväksyä kannabiksen lääkekäyttöä tai viihdekäyttöä niin kuin laajemmin. Et ei mun mielestä se pitäisi, niin kuin, vaikka ei olla niin varmoja, niin siitä haitallisuuden vähäisyydestä, vaikka verrattuna alkoholia ja tupakkaan, tiedetään niin paljon, että ei se nyt voi ainakaan niin kuin ihmiskuntaa tuhota. Mutta päinvastoin meidän maapallon pelastaminen voi vaikeuttua ihan kohtuuttomasti, jos ei kannabista valjasteta reguloidusti hyötykäyttöön. No, tässä semmoinen vuosikymmenen, kun olen päihdepolitiikkaa seurannut, niin siis voin sanoa, että ei siellä paljon tehdä järkeviä asioita valitettavasti. Että se on jotenkin jäänyt tuommoiseen ihmeelliseen niin kuin asetelmaan, että vaikka tässä tosiaan niin kuin reilu puoli vuotta niin kuin on menty tämmöisellä, että okei, kielletään, että saadaan niin kuin käyttö vähenemään ja haitat vähenemään, mutta ei tämä toimi. No, mutta mitä jos me yritetään niin kuin vielä pidempään ja vielä laitetaan enemmän resursseja vaikka poliisille, että ne pääsee niin kuin vielä enemmän näiden käyttäjien ja muiden niin kuin, kimppu. Et sit, niin kuin jotenkin siinä on tämmöinen joku ihme usko tähän niin kuin kieltolain voimaan, mikä niin kuin, vaikka niin kuin todistusaineessa sanoo tätä, niin sitä niin kuin jotenkin, että ei kyllä meidän pitää nyt vaan yrittää tätä samaa niin kuin strategiaa
mennä viedä eteenpäin. Tuossa lääkekannabis tavallaan tutkimuksesta sen verran, että tuolla ehkä vähän niin kuin näkee semmoista trendiä, että tosiaan niin kuin siellä aletaan kehittelemään tämmöisiä yksittäisiä molekyylejä, mitkä ei välttämättä, että joko ne vaikuttaa vaikka niin kuin suoraan näihin reseptoreihin, tai sitten ne vaikuttaa vaikka niiden niin kuin endokannabinoidien hajoamiseen liittyviin entsyymeihin, että ne vaikka niin kuin hidastaa jonkun anandamidin hajoamista tai sitten niin kuin lisää jonkun 2AG:n esiintyvyyttä jossain reseptorin välissä, että ne alkaa menemään semmoisen tosi tarkan molekyylitason tavallaan siihen paradigmaan, että siellä on paljon tuommoista niin kuin kyllä kehittelyä, mikä osaltaan totta kai sitten niin kuin voi lisätä ymmärrystä siitä koko systeemistä omalta osaltaan, mutta sitten meneekö se just siihen, että potilas saa reseptillä apteekista kallista tuotetta, mutta kasvia sitten ei kuitenkaan itse saa vielä kasvattaa, koska se on laitonta. Että se on minun mielestä sellainen niin kuin epäeettistä se, että niin kuin, okei, tässä sulle tuote, käy hakemassa se kallilla tuolta apteekista, mutta että tuommoista kasvia saat, et kuitenkaan sitten niin kuin itse saa kasvattaa, mikä saattaisi tehdä sen asian samalla tavalla. Tämä nyt on, en tiedä, onko tämä tutkijan mielipide vai tämmöinen kuin perusaktivistin mielipide, että minusta jotenkin on typerää kieltää jonkun kasvin olemassaoloa. Ja sitten kun noita potilastarinoita ja Tatunkin kanssa kun juttelin, niin se kehotietoisuus, se syvempi niin kuin vaikutus kasvin käytöllä tuntuu olevan se kuitenkin se isoin hyöty sen sijaan, että se vaikka just toimisi vaan siihen kivun, että se kivun ehkä tunne ei katoa, mutta sä pystyt elää senkaan paremmin. Ja sittenhän me ei voida tietää vielä tuosta, niin kuin toi niin kuin korruptiohan saattaa olla myös niin syvälle, koska tässä on niin kuin, tämä huumesota on jatkunut aika pitkään. Ja sen vaikutukset, niin kuin tämä humani- ja päihdepolitiikan täällä 2019 seminaarissa, tämä brittiläinen niin kuin underground huumepoliisi sanoi, että tämä huumeiden vastainen sota on vaan tehnyt näistä ammattimaisempia. Niillä on tullut ihan valtavia määriä rahaa. Mitäs jos he haluavatkin ylläpitää tätä, että näitä ei laillisteta, ja koska he saa siitä rahaa ja he vaikuttavat siellä ja maksavat siitä, että varmasti niin kuin laillistaa vielä meidän rahatuloja. Et eihän me tiedetä, raha on kuitenkin valtaa, että kyllähän ne on aika syvällä. Ei ehkä niin näkyvästi ja selvästi kuin Meksikossa, mutta varmasti vaikuttavat muuallakin maailmassa. Joo, tämä kyseinen britti Neil Woods, meillä olisi vähän tarkoitus tuossa kesäkuussa itse asiassa pitää webinaari aiheesta, missä olisi sitten hänen organisaationsa ja sitten edustaja, ehkä saataisiin jopa suomalainen poliisikin sinne myös puhumaan asiasta. Että niin kuin itse haluaisin uskoa, että poliisilla on vähän niin kuin samanlaiset ennakkoluuloasenteet ja tavallaan se on vaan niin pinttynyt sinne, että nämä on jotenkin pahoja ja niitä pitää vaan kitkeä. Et sielläkin varmaan vähän niin kuin lääkärillä koulutuksen puute on yksi osa sitä, mutta onhan Suomestakin on sitten niin kuin näitä keissejä, esimerkiksi keiss Jari Arnio, jossa ollaan oltu ihan niin kuin mukana niissä hommissa. Et tosiaan se korruptio on varmaan aika syvällä ja monesti kertoo tämän tarinan, että heillä oli iso operaatio Briteissä, missä ne sai niin kuin yhden kaupungin melkein koko sen huumevälitysverkoston pidätettyä puolen vuoden jälkeen, että se oli siellä niin kuin soluttautunut ja melkein kuoli monta kertaa siinä itse siinä prosessissa. Ja sen niin kuin tulos oli se, että niin kuin 2 tunnin ajan siinä kaupungissa ei kukaan myynyt mitään, kunnes sitten niin kuin kilpaileva jengi tuli ja alkoi sitten niin kuin diilaamaan. Että se niin kuin hirveä resurssit meni siihen ja sitten niin kuin tulos oli toi, että niin kieltämällä ei vaan voiteta, mutta toki se varmaan tällä hetkellä palvelee joitain instansseja, muun muassa näitä organisaatioita, jotka on siinä sitten niin jollain tavalla mukana. Ja ehkä kun mä pelaan, tietenkin katson tätä suomalaisesta näkökulmasta ja siitä, että olen suomalainen ja näen jotenkin, millainen suomalainen on, että esimerkiksi, että mä luulen, että se on aika syvällä meissä suomalaisissa vähän semmoinen, että ei puhuta vaikeista asioista tai ei jopa edes haluta vaikeisiin tilanteisiin, niin miten kiva poliisille on pitää tilastot hyvinä, kun ne voi mennä rauhanomaisten
hampuusien niin kuin kotikasvattajien kimppuun ja ottaa niitä, jolloin ne tietää, että ne on ylivoimaisia, ne tietää, että niillä on helposti se valta, että ne ei joudu menemään juurikaan edes jännittävään tilanteeseen versus se, että ne oikeasti ottaisi, niin kuin, niillä olisi oikeasti vaarallisia tehtäviä, mitä onneksi Suomessa on vähän, mä kunnioitan suuresti suomalaista poliisia, mutta kyllä varmasti siellä on myös semmoinen mukavuuden halu. Jokainen, se on helppo, sä oot tottunut johonkin, se on helppo vaan jatkaa sillä samalla, että tämä on mukavuusalue, tästä me saadaan tilastot näyttää hyvältä. Nämä on niin hirveän vaarallisia nämä kotikasvattajat, että tämä rikollisuus on niin vaarallista niin kuin täällä. Ja ne toki on varmaan niin kuin näkee aika raadollisiakin juttuja. Me niin kuin näkisit, niin kuin, että molemmilla puolilla on niin kuin vähän niin kuin sama päämäärä, niin kuin jonkinnäköinen tämmöinen niin kuin päihdehaittojen vähentäminen, vaan se strategia on niin kuin hyvin erilainen ja sitten ne on ehkä jotenkin vähän niin kuin sokeita sille omalle toiminnalle, että ne niin kuin uskoo, että tämä on se tehokas tapa tehdä tätä, mutta sitten niin kuin ei nähdä tavallaan, että se oma toiminta jopa saattaa niin kuin lisätä niitä haittoja niin kuin monella tapaa. Et toivottavasti nimenomaan saa tästä niin kuin keskustelua aikaiseksi, semmoista niin kuin järkevää aikuisten välistä keskustelua näistä asioista, eikä se ole semmoista, niin kuin, mitä nyt on kuitenkin nähnyt, että tulee vaan semmoinen niin kuin jyrkkä ei, että niin kuin ei, että tätä siis voisi niin kuin edes kuvitella, että tämä menisi jotenkin toistepäin, kuin miten se on niin kuin mennyt. Että ihan mielellään niin kuin menisin poliisienkin kanssa puhumaan asiasta, jos semmoinen se mahdollisuus tulee, että jos täällä joku katsoo, joka on poliisi, niin kutsua vaan, niin tuun ihan mielelläni puhumaan. Hyvä, voitaisiin muutenkin ruveta viemään loppuun, niin miten me voitaisiin Suomessa edistää lääkekannabistutkimusta? No siis, tuolla on kuitenkin, tiedämmekin, yhden hyvä gradun ja tällä hetkellä esimerkiksi, tämä nyt ei liity lääkekannabikseen, mutta ohjaa tämmöistä opinnäytetyötä Diakonissa laitoksella, missä kartoitetaan nuorten kannabiskäyttäjien Helsingissä asuvien sellaisten niin kuin palvelujen palvelukokemuksia ja tuommoista, että sitä voi totta kai tulla monesta kulmasta tätä asiaa niin kuin katsoa. Tietyllä tavalla tuolla on kuitenkin jonkin verran niin kuin muitakin lääkekannabisyrityksiä, kun tämä hollantilainen Petrocan tai sitten brittiläinen GW Pharmaceuticals, jonka tuotteita Suomessa on, että olisiko he kiinnostuneita tavallaan tämmöisestä niin kuin jälkimarkkinointituotteiden analyysistä, että, niin kuin, että mitä heidän tuotteilla on täällä tehty. Tietysti Suomi on vielä niin pieni maa, että täällä on kuitenkin aika vähän näitä reseptejä, että, niin kuin, että onko se nyt kiinnostava markkina tavallaan sitten niin kuin tämmöisille isoille yrityksille alkaa tuomaan sitten tai tekemään täällä tutkimusta. Et kai tämä vaatii jonkinnäköistä lobbausta sitten, niinku, ja sitten niinku, innokkaita tutkijoita, jotka niinku, ottaa asian omaksi ja niinku, haluaisi niinku, tehdä aiheen parissa. Niinku, tuolla niinku, tutkittavaa riittää vielä niinku, vaikka kuinka paljon. Että vaikka tässä ollaan niinku, edetty isoja harppauksia viimeisten vuosikymmenien aikana, niin kyllä tuolla niinku, tutkittavaa riittää. Et jos tässä niinku, itsekin vielä jatkaa aiheen parissa, niin hyvin voisi varmaan loppujen urankin jatkaa, niin eikä senkään jälkeen niin kuin välttämättä tietäisi ihan kaikkea. Että se, että niin kuin, saataisiko me jotenkin nämä kansainväliset yritykset pitämään täällä vaikka joku konferenssi, mikä nyt on ollut ehkä se perinteinen tapa, miten lääkäritkin saa tietoa lääkkeistä, on tavallaan että tuottajien erinäköisten seminaarien kautta, että niitä ei ehkä enää lennetetä ympäri maailmaa ykkösluokassa niin kuin ennen erinäköisiä konferensseja ympäri maailmaa tietysti tämän pandemiakin takia, mutta että pystyisikö se sitten niin järjestämään vaikka joku webinaari, missä sitten niin kuin esittelee omia tuotteita ja sitä kautta lääkäritkin saattaisi niin kuin saa tietoa sitten asiasta. Että se nyt olisi ehkä yksi mahdollisuus. Virtuaalinen seminaari voisi olla myös kova, helpompi tuoda enempi, laajempi porukka tänne. Onko myös julkisen rahan saaminen vaikeaa sitten lääkekannabistutkimukseen? No en tiedä, mitä paljon niin kuin julkista rahaa on sitten niin kuin yleensä lääketutkimukseen. Että se, niin kuin, että onko vaikea saada niin kuin yleisesti lääketutkimukseen niin kuin julkisesti rahoitettua. Vaikka niin kuin ymmärrän, niin kuin, että perinteisestikin niin kuin ihan lääketutkimusta kyllä tehdään niin kuin julkisissa yliopistoissa,
aika paljon, mitkä sitten niin kuin periaatteessa on julkisrahoitteista jo siinä mielessä, että miksei sitten niin kuin julkisrahoitteiset yliopistot pystyisi niin kuin alkaa tekemään tämmöistä tutkimusta olemassa olevilla tuotteilla tai sitten alkaa kehittelemään omia, niin emme näe sitä mahdottomana. Se vaan vaatii sitten, niin kuin, että joku professoritason ihminen ottaa asian omakseen, että tälleen niin kuin nuorena aloittelevana tutkijana nämä mahdollisuudet on ehkä aika vähäiset vielä tässä vaiheessa. Ja senkin takia vähän niin kuin mietin, että onko Suomi nyt sitten se paras mahdollinen maa tätä tutkimusta tehdä itse, että ehkä tuo Hollanti olisi sitten jossain määrin optimaalisempi oman urakehityksen kannalta, että katsoo nyt, että mitä, minne tämä tie vie. Aivan. No sitten jos kun tutkimukset sanoo esimerkiksi, että ahdistuksen hoitoon tarvitaan niin kuin jopa 300-600 milligramman annos CBD:tä, niin olisiko sitten kuitenkin tärkeämpää tutkia tätä entourage-efektiä ja olisiko se just sit parasta tutkia tällaista kokemuksellisesta, niin kuin, koska kokemukset on todellisia, niin kuin Jussi Jylkkä hienosti sano teidän kirjan julkistamistapahtumassa Facebookissa, niin olisiko siinä yksi tärkeä asia, mitä voisi tutkia? Itse on tavallaan tämmöinen laadullinen tutkija, että mielestäni yksi tärkeimpiä tutkimuskysymyksiä, että oli ne molekyylit mitä tahansa, että parantuuko se elämänlaatu vai eikö se parannu? Mikä sitten on tosiaan sitten tämän potilaan itse kertomaa tai kyselyyn vastaavaa, miten se nyt niin kuin ilmaisee ekaan asian, mutta että, sitä niin kuin, että parantuuko elämänlaatu vai ei. Se, että niin kuin mikä se mekaniikka sitten, anteeksi, siinä taustalla on, niin on toki tärkeä merkitä ylös, että niitä sitten pystytään joko toistamaan tai sitten niin kuin tekee sitten niin kuin erilaista tutkimusta. Mutta toi on niin kuin mielestäni ehkä se ensisijainen kysymys, että parantaako elämänlaatua jollain tasolla vai ei. Onko se tutkimuksen tällaisessa kontekstissa riittävän hyvä, jos se lähtee nyt ja se on niin kuin, esimerkiksi ihminen onkin jo käyttänyt monta vuotta ja kuinka monta vuotta sitä pitäisi tutkia ja olisiko sitä niin kuin, pitäisikö sitä tutkia nyt ja 5 vuoden päästä ja tavallaan paitsi, että se pitää olla randomi, mä teen kirjasta hienosti, että se pitää olla randomisoituja, placebo-kontrolloituja, sokkoutettuja ja vertaisarvioituja. Haluaisin jälleen painottaa, että minä olen lääketutkija, vaan sosiologi ja lääketieteen antropologi. Ja tässä on ehkä tätä akateemista maailmaa, kun olen yrittänyt kivuta ja ollut tässä jo reilu 10 vuotta mukana, niin ehkä pieni semmoinen illuusio rikkoutunut, että vaikka niin kuin saataisiin mahtava hieno tutkimus tehty ja sen tulokset olisi sellainen tosi hyvä, että sillä niin kuin sit oikeasti olisi vaikutusta sit semmoiseen niin kuin käytännön elämään, se niin kuin oikeasti niin kuin veisi asioita eteenpäin ja se auttaisi niin kuin potilaita. Et voi olla, että niin kuin yritän ehkä tästä itsekin siirtyä akatemiasta pois ja yrittää sitten niin kuin vaikuttaa asioihin jotain muuta kautta. Minulla on iso arvostus tutkijoita kohtaa, jotka niinku tekee tuommoista työtä ja siis niinku heidän töitä pitäisi tuoda esille huomattavasti enemmän. Tuossa kirjassakin niinku tuodaan ehkä vaan niinku pintaraapaisu tavallaan sitä kaikesta mahdollisesta, mitä tuolla niinku on jo tehty. Niinku katsottiin esimerkiksi, miten jossain PubMedissä, mikä on niinku iso tämmöinen lääketieteen julkaisutietokanta, että miten siellä on niinku lääkekannabikseen liittyvät tutkimukset kehittynyt, niin se oli yli vuonna 1972 niitä oli 4 kappaletta, kun sitten niin kuin viimeisten vuosien aikana siellä on ollut yli 1000 tutkimusta per vuosi, että siellä on kuitenkin tavallaan sitä niin kuin määrää aika paljon, mutta että just se, että, niin kuin, että vaikka siellä olisi miten hyviä tutkimuksia, mitkä osoittaisi miten hyviä tuloksia tahansa, niin riittääkö se? Että se on nyt ehkä tavallaan niin kuin tämmöinen sosiologinen kysymys sitten niin kuin tässä vaiheessa. Hyvä, hei, kiitos Aleksi, tämä oli tosi hyvä. Kiitos kuulijoille. Kun olette kuunnellut tähän asti, käykää ostamassa kirja. Tässä on esimerkiksi endokannabinoidin järjestelmä on erittäin hyvin selitetty. Mä kirjoitin sen ylös ja mä ajattelin, että mä sen lukisin niin kuin tässä, mutta mä jätän sen väliin. Käykää lukemassa, koska siinä se on hyvin, niin kuin, millainen viestin lähetyssysteemi se on. Se oli erittäin hyvin kuvattu siellä.
hieno kirja, hienoja kokemuksia. Saaks tämän kirjastosta? Sitä en ole varma, onko kirjastoihin vielä lähetetty. Kai niistä sinnekin sitten jossain vaiheessa kopiot menee, että Vasanpuksin sivuilta sitä ainakin saa sitten taas suomalaisen kirjakaupan nettisivuilla, että sieltä nyt ainakin. Itselläkin on muutama kappale, jos satut näkemään kadulla, niin nykäisen hihasta, niin voi olla, että semmoinen on tuossa matkassa. Mutta Vasanpuksin sivuilta sitä ainakin löytyy tällä hetkellä ihan hyvin. Et kiitos teille. Tämä oli mahtava kokemus itsellekin päästä tälle ihan niin kuin ajan kanssa ja rauhassa juttelemaan näistä asioista.